Hyvää iltapäivää yleisö niin täällä paikan päällä kuin siellä digiavaruudessa. Olen tilaisuuden juontaja Olli Sipilä. Sivutoimena toimin toimitusjohtajana Gasgrid Finlandissa ja Gasgrid vetyverkoissa sekä olen myös mukana tässä Inkoon LNG-liiketoiminnassa. Hienoa, että olen päässyt näin suurella joukolla kaasujen tulevaisuustilaisuuteemme. Meidän päivän teema on vetyvarma Suomi. Energia, talouskasvu ja turvallisuus nivoutuvat yhteen usealla tavalla. Mutta ennen kuin me sukelletaan siihen syvemmin, niin käydään läpi tämän tilaisuuden turvallisuusasiat. Mikäli täällä alkaa hälytyskellot soimaan, mitä toki emme toivo tapahtuvan, niin hätäpoistumistiet löytyvät vihrein kyltein merkittynä tältä edestä, tuolta sivulta ja tuolta takaa. Ja kokoontumispaikkana toimii tämän rakennuksen edessä oleva aukio, niin sen kanavan puoleinen ranta. Eli nämä ohjeet kaikilla nyt mielessä. Tänään tämä turvallisuus näyttäytyy muutenkin. Geopoliittisesti ja ehkä energiajärjestelmien varautumisen näkökulmista turvallisuus, huoltovarmuus ja strateginen autonomia ovat keskeisiä teemoja. Miten Suomi pärjää tulevaisuudessa, kun ainakin uutisista tulkiten olemme jonkun uuden aikakauden edessä? Pureudumme niihin tämän iltapäivän alkuosiossa. Kahvitauon jälkeen laskeudumme paikalliselle ja yritystasolle. Nämä käytännön konkreettiset toimet tapahtuvat juuri täällä yksittäisissä yrityksissä, yksittäisillä kunnilla, kaupungeilla ja alueilla. Me herätetään kysymys, että onko meillä luottamusta ja eväät rakentaa puhtaan kasvun kautta vetyvarmaa tai vetyvoimaista Suomea. Gasgridillä varmuutta vedyn lisäksi luovat erilaiset metaanit ja jopa Suomen kilpailueduksikin pyrkivä biopohjainen hiilidioksidi. Tämän iltapäivän päätteeksi hienojen vieraspuheen jälkeen niin me julkaisemme tarkennetut ensimmäisen vetyinfrastruktuurivaiheen suunnitelmat. Se linkittyy meillä moneen niin sanottuun monikaasualusta teemaan, josta keskustelemme sitten myöhemmin iltapäivällä lisää. Tämän ja itse asiassa kaiken, mitä me tehdään, tavoite on Suomen mahdollisimman hyvät investointiolosuhteet puhtaan kasvun kiihdyttämiseksi ja talouskasvun ja turvallisuuden varmistamiseksi. Ja meidän näkökulma on aina tämä koko energia- ja raaka-ainejärjestelmä, vaikka me tänään aika paljon tästä kaasusta puhutaankin, mutta sähkö on keskeinen osa tätä tulevaisuuden järjestelmää. Siitä onneksi, koska kohta pääsemme keskustelemaan lisää. Meillä on tällä hetkellä kilpailukykyiset, ennakoitavat ja turvalliset investointiolosuhteet. Mä uskon, että me kaikki tässä salissa ja siellä linjoilla halutaan myös pitää ne sellaisena. Eli katsotaan tänään, että onko meillä Suomella varmuutta ja luottamusta menestyä uuden edessä. Toki tämä muutos tehdään yhdessä, meistä jokaista tarvitaan. Ja jos haluat, niin voit kommentoida ja kysyä tilaisuuden edetessä streamin kautta chatissa. Ja siihen live-yleisökin pääsee ohjelmalehtisen, mikä on siellä jaettu paikoilleen, niin kautta tai sitten sähköpostissa olevan linkin kautta. Eli hienoa, että olette päässeet mukaan. Tervetuloa vielä kerran ja lähdetään käymään mielenkiintoista iltapäivää läpi. Kuulin tässä yhtenä päivänä
tasavallan presidentti Stubbin puheen ja hän totesi, että näinä päivinä jokaisen yrityksen pitäisi tarkastella ja arvioida Chief Geopolitical Officerin roolia. Me ollaan ehkä tällaisia ensimmäisiä nähty yrityksiin tulevan. Kun mä mietin valtakunnan tasolta, että jos tämmöinen Chief Geopolitical Officer rooli tulisi hakuun, niin ainakin yksi hyvä kandidaatti olisi Risto E.J. Penttilä. Risto on seurannut tätä globaalia muutosta jo muutaman vuosikymmenen ajan ja aika hyvin tarkkanäköisesti ja tiiviiden globaalien suhteiden kautta, koska sieltä kuulee ne parhaat sen hetken näkymät. Ja usein hän on ollut aika monesti teemoissa, jotka vielä Suomessa ehkä odottaa tai laajemminkin strategista merkittävyyttä tulee, niissä aika etujoukoissa tunnistamassa ja nostamassa keskusteluun. Ja hän aloittaa meidän tämän iltapäivän tarjoamalla, ehkä voisiko sanoa helikopteriperspektiivistä näkymän tähän geopoliittisiin trendeihin ja Suomen asemaan näissä eri skenaarioissa. Eli tervetuloa lavalle, Risto. Siitä eteenpäin vaan. Kiitoksia Olli ja kiitos nimityksestä. Tehdään susta Euroopan vetytsaari sitten. Havaintoja geopoliittisen tilanteen vaikutuksesta Suomen talouskasvun ja energiatulevaisuuteen. Mä katson tätä aika paljon näiden Yhdysvaltain presidenttivaalien kautta. Ja ajatuksena on se, että ne vaikuttaa tähän kansainväliseen ympäristöön, ne vaikuttaa siihen, miten Euroopassa tehdään teollisuuspolitiikkaa, talouspolitiikkaa ja sitä kautta ne vaikuttaa myös Suomeen. Ja yllätys teille ei ole, että mä en ole kaasuasiantuntija, mutta ehkä tästä tulee vähän tämmöistä poliittista ja geopoliittista vinkkeliä, josta voidaan sitten keskustella, mitä se tarkoittaa. Siinä on Trumpin olkapäillä on sekä enkeli että paholainen, ja näissä skenaarioissa katsotaan sitten vähän, että mihin suuntaan maailma voisi mennä. Mutta aloitetaan tuosta, mitä oikein tapahtui ja näissä Yhdysvaltain presidentinvaaleissa. Ja helpoin vastaus on, että demokraatit hävisi ja republikaanit voitti, mutta näinhän tässä ei käynyt. Republikaanit ei voittanut, vaan MAGA-republikaanit voitti. Ja tämä vallan vaihdos republikaanisen puolueen sisällä on nyt täydellinen. Et siinä vaiheessa, kun Nikki Haley ja Mike Pompeo, jotka on ollut enemmän tämmöisiä perinteisiä republikaaneja, niin niille sanottiin, että ei ole paikkaa kabinetissa, niin tiedettiin, että nyt on uusi porukka ohjaksissa. Ja tässä on vielä perhe kuvassa, ja perhehän oli ensimmäisellä kierroksella Trumpin ikään kuin luottopelaajien joukko, mutta nyt se perhe on paljon laajempi. Se on koko MAGA-republikaani heimo. Ja tällä nyt sitten mennään eteenpäin. Ja sitten ensimmäinen väite, joka mulla tähän kaikkeen liittyy, on se, että näkemiin vanha maailmanjärjestys. Että tämä ei muuta ainoastaan Yhdysvaltain sisäistä asetelmaa, talouspolitiikkaa, vaan sekä turvallisuuspolitiikassa, kauppapolitiikassa että näiden kansainvälisten instituutioiden merkityksessä niin olemme ison muutoksen edessä. Jos Harris olisi valittu, niin vanha maailmanjärjestys olisi saanut lisäaikaa, mutta ei kauhean paljon, koska se YK-perusteinen järjestelmä, joka luotiin toisen maailmansodan jälkeen, josta Suomessa puhutaan lämmöllä, koska se on ollut meille myönteinen sääntöperäisteinen järjestelmä, niin sitä ei maailman väkiluvun enemmistö enää hyväksy. Sitä ei hyväksy Kiina, Intia, Venäjä, Afrikka, joten joitakin muutoksia tässä nyt olisi tulossa. Perinteisesti nämä muutokset on tullut, kansainvälisen järjestelmään on tullut sotien kautta. Siinä on Napoleon ja ensimmäisen maailmansodan rauhansopimus ja sitten siinä on Churchill kuvaamassa toista maailmansotaa. Ja kaikissa näissä tämä kansainvälinen järjestelmä muuttui sotien kautta ja nyt tähän riviin tulee sitten Trump. Eli kyllä tässä on nyt kyse siitä, että
talousjärjestelmä ja turvallisuuspoliittinen järjestelmä uusiutuu ja toivottavasti tällä kertaa ilman suursotaa, koska perinteisesti niitä on tarvittu. Ja jos nyt lähdetään siitä, että Trump vihaa sotia ja sen takia ei toivottavasti päädytä isoon sotaan, niin kyllä tässä pieniä kahinoita varmasti tulee. Ja jos me katsotaan Lähi-itään, niin on hyvin mahdollista, että Israel vielä tekee iskun Iraniin ennen kuin Trump aloittaa 20. päivä tammikuuta. Eilen tuli tulitauko Hizbullahin ja Israelin välillä ja kotimaassaan Netanyahu perusteli sitä sillä, että nyt voi keskittyä Iraniin. Ja viime kerralla, kun Israel iski Iraniin, se ei iskellyt öljynjalostukseen eikä ydinaseohjelmaan, koska Amerikka kielsi. Mutta nyt Trumpille sopisi ihan hyvin, että iskettäisiin ihan kunnolla ennen kuin Trump edes aloittaa. Eli seurataan sitä. Toinen asia, jota me seurataan koko Euroopassa ja Suomessa tarkalla silmällä on se, että mitä Ukrainassa tapahtuu. Tällä hetkellä Venäjä Pohjois-Korean avustamana yrittää työntää rintamallintia länteen. Odotuksena on se, että kun Trump tulee valituksi, niin alkaa tulitaukoneuvottelut niistä rintama-asetelmista, jotka silloin ovat olemassa. No sitten Kiina itse asiassa on ollut aika hissukseen ja Kiinan kannalta varmaan tällä kertaa parempi ehdokas olisi ollut Harris. Ennustettavuus Trumpista ei tiedä, mitä sieltä tulee. Ja ennen kaikkea Trumpista ei tiedä, ketä neuvonantajaa hän kuuntelee Kiinan suhteen, koska siellä on hyvin erilaisia näkemyksiä. On Elon Musk, joka on sitä mieltä, että Kiinan kanssa pitää käydä kauppaa. Ja sitten siellä on näitä Mike Pompeota ja muita, jotka ovat sitä mieltä, että Kiina pitää padota, se pitää estää sen kehitys sekä teknologisesti, taloudellisesti että turvallisuuspoliittisesti. Että tällä hetkellä ei tiedetä, mihin suuntaan toi menee, mutta jos me hahmotellaan uutta maailmanjärjestystä, niin varmaan joltain tuommoiselta se alkaa näyttää, että tuossa on sinisellä on Amerikka ja Amerikan kaverit ja punaisella on Kiina ja Kiinan kaverit ja harmaalla on sitten Intia, iso osa Afrikkaa, jotka vähän pick and choose sen mukaan, että mistä saa parhaita tarjouksia. Ja tämä nyt on suuntaantava kartta pelkästään, mutta jos mietitään esimerkiksi nyt vaikka Brasilia, joka on tuossa punaisella, niin edellisen presidentin aikanahan se oli sinisellä, että muutoksia voi tulla, mutta suunnilleen tämän tyyppisestä uudesta konstellaatiosta varmaan on kysymys. Entä Eurooppa? Euroopallahan on turvallisuuspoliittinen suhde Yhdysvaltoihin, niin kuin me kaikki tiedetään, joka on välttämätön ja tärkeä, ja kauppapoliittisesti Eurooppa haluaisi tehdä bisnestä Kiinan kanssa niin paljon kuin mahdollista. Ja tästä tulee tietysti vääntöä uuden administraation kanssa, mutta se mikä ainakin tiedetään on se, että Trumpin valinta nosti kasvuennusteita Yhdysvalloissa ja laski niitä Euroopassa. Semmoinen 1–1,5% joka maan kasvuennusteista Euroopasta alaspäin. Ja tämä tulee siitä, että veronalennuksia Amerikassa ja tariffeja sitten muualle maailmalle. Ja erityisen keskellä tätä hurlumheitä on Saksa, jossa nyt on sitten tulossa vaalit ja helmikuun alussa. Ja ne vaalit on kyllä tässä, niin kuin tulee just oikeaan aikaan. Nimittäin nämä MAGA-republikaanit, niin niille Olaf Scholz ja Saksa on ollut se ykkösvihollinen. Se maa, joka ei ole pitänyt huolta omasta puolustuksestaan, se, joka rakensi kaasuputket Venäjään, se, joka on koko ajan vienyt enemmän Amerikkaan kuin tuonut Amerikasta. Se on ollut niin kuin niiden ykkös tämmöinen valituksen kohde. Ja nyt kun Saksassa todennäköisesti tulee seuraavaksi
kansleriksi sitten Friedrich Merz, niin tulee mahdollisuus ehkä sille, että Yhdysvallat ja Saksa uudelleen löytää yhteisen sävelen. Tästähän on kysymys Trumponomics, eli taloutta tehdään vain yhdestä näkökulmasta ja se on kasvu. Trumpin maailmassa kasvu korjaa kaiken. Se palauttaa amerikkalaisen unelman, koska kaikille tulee mahdollisuuksia tehdä työtä ja vaurastua. Se myöskin palauttaa Amerikan aseman kansainvälisesti, koska kaikki ryhtyy ihailemaan Amerikkaa taas, koska se kasvaa niin paljon. Ja miten tähän sitten, miten tähän päästään, niin se on yhtäältä tax cuts Amerikassa ja tätä sääntelyn purkamista, jossa Elon Musk tulee olemaan se ykköstekijä, ja sitten tariffeja sitten tässä kauppapolitiikassa. Bidenin aikana me Euroopassa ja Suomessa tuskaltiin tämän IRA:n kanssa, tämä Inflation Reduction Act, joka oli siis tämä tukipaketti, jolla vihreää siirtymää ja teollisuuspolitiikkaa, teollisuutta Amerikassa edistettiin tukiaisilla. Ja nyt sitten Euroopassa tuli sitten siihen Draghin raportti, että näin me vastataan Euroopassa tähän Amerikan IRAhan. Ja nyt IRA on out of the window. Ja Eurooppa miettii, että no mitäs nyt tässä uudessa tilanteessa tehdään. Ja kun mä sanon out of the window, niin se ei tietenkään kokonaan pidä paikkaansa, koska tämä IRA-tukipaketti hyödyttää ennen kaikkea republikaanisia osavaltioita ja odotus on, että monet sen tukielementit kuitenkin jäävät. Mutta sellaiset, jotka on puhdasta tukea vihreälle siirtymälle, niin ne ei kyllä jää. Pitää olla sitten sellaisia tukiaisia, jotka hyödyttää sekä että, niin ne varmasti jää. Jos me halutaan tietää, mitä kauppapolitiikassa tapahtuu, niin silloin kannattaa lukea tuo kirja Robert Lighthizerin No Trade is Free. Ja Robert Lighthizer oli Yhdysvaltain Trumpin kauppapoliittinen neuvottelija edellisellä kierroksella. Ja tässä kirjassa kuvataan hyvin se, että halutaan, jos puhutaan lievästi, niin kääntää ylösalaisin noin 40 vuotta amerikkalaista kauppapolitiikkaa. Ja sitten jos Robert Lighthizer on pahalla päällä, niin hän sanoo 70 vuotta. Eli koko ajatus siitä vapaakaupasta on hänen mielestään ollut väärä, koska vapaakauppa on lähtenyt siitä olettamuksesta, että amerikkalainen ihminen on ennen kaikkea kuluttaja. Jos hänelle saadaan halvempia ja halvempia tavaroita, niin kaikki menee hyvin. Ja tämä käännetään nyt toisinpäin. Amerikkalainen haluaa tehdä arvokasta työtä, koska siitä tulee merkitys, siitä tulee yhteisö, siitä tulee vakaa yhteiskunta. Eli miten saadaan arvokkaita työpaikkoja takaisin Amerikkaan on koko uuden kauppapolitiikan lähtökohta. Demokraateilla olisi ollut ihan sama idea, mutta ne olisi tehnyt sen tukiaisilla, mutta nämä tekee sen tariffeilla. Ja tämä on nyt se suuri ero. Ja oikeastihan Robert Lighthizer ei itse ehtinyt kirjoittamaan tuota kirjaa, vaan sen kirjoitti hänen kansliapäällikkönsä, joka me Ollen kanssa tavattiin jokin aikaa sitten Washingtonissa. Ja tänä aamuna tuli viesti, että Jamieson Greer on uusi US Trade Representative. Ja mä katselin tuossa meidän muistiinpanoja siitä, kun tavattiin Jamieson, mä vein hänelle tuliaisiksi, kun mä tunnen hänet pitkältä ajalta, niin muumimukeja. Sen takia, koska hänen perheensä on kauhean muumifaneja. No, mutta joka tapauksessa mä katselin näitä muistiinpanoja ja siinä oli, että Euroopan kanssa on tämmöisiä ratkaisemattomia kysymyksiä, kuten maatalous, digitaaliset asiat, sitten
digitaalista, niin steel, eli terästullit ja sitten ympäristöpolitiikka. Ja ne on hänellä jo niin kuin listalla, että näissä asioissa pitää lähteä etenemään. Ja hän tulee olemaan siis se henkilö, jonka kanssa Euroopan unioni ja Kiina neuvottelee kaikki uudet kauppasopimukset. Ja jos me ajatellaan näitä tulevia neuvotteluja EUn ja Yhdysvaltain välillä, niin niistä tulee tiukat. Mutta Euroopalla on kaikki mahdollisuudet menestyä, jos me valmistaudutaan huolella. Nimittäin se kiinnostava juttu tässä Jamesonissa on se, että mä en ole tavannut ketään tyyppiä, joka tuntisi jokaisen yksityiskohdan jokaisesta kauppasopimuksesta, mitä Amerikka on tehnyt. Ja hänen lähtökohtansa ei ole ollenkaan se, että Amerikka tulee ja jyrää, vaan hänen lähtökohtansa on, että Amerikalla on parannettavaa näissä ja näissä ja näissä kohdissa, ja me kuunnellaan, mitä parannettavaa Euroopalla on missä kohdissa. Ja tämä on se, että jos Eurooppa valmistautuu näihin neuvotteluihin huolella, niin ei meidän huonosti käy. Ja mun vertailukohta omassa mielessäni on nämä Brexit-neuvottelut. Että Euroopan unioni oli erittäin hyvin valmistautunut, kaikki yksityiskohdat. Ja Britannia tuli takki auki ja sanoi, että sovitaan nyt jotain ja sitten mennään eteenpäin. Ja Britannialle kävi hyvin huonosti ja EU sitten jyräsi näissä neuvotteluista. Varmaan Amerikka ei pysty jyräämään, mutta mä kuvittelen, että me päästään ihan hyviin tuloksiin. Ja sitten tämä kartta on kysymys siitä, että pidemmällä aikavälillä, jos nämä turvallisuuspoliittiset ongelmat vähenee, niin onko Euroopalla tarvetta ikään kuin ottaa etäisyyttä Yhdysvaltoihin, jotta voi tehdä kauppaa yhä edelleen Kiinan ja muun maailman kanssa. Mä luulen, että semmoinen halu Euroopalla on, mutta voi olla, että Yhdysvallat ei tule sitä hyväksymään. Katsotaan. No, tämä kiinnostaa meitä kaikkia ja Yhdysvalloissa varmaan käy vähän samalla tavalla kuin Suomessa, kun tuli uusi hallitus, niin vihreästä siirtymästä tuli puhdas siirtymä. Ja toi on se malli, jolla mennään. Eli on sekä drill baby drill, kaasua ja öljyä, mutta samaan aikaan eniten vihreän teknologian investointeja maailmassa Kiinan ulkopuolella. Ja itse asiassa Kiina on aika hyvä esimerkki tästä, mihin suuntaan Amerikka on nyt menossa. Kiina rakentaa yhä edelleen hiilivoimaa enemmän kuin kukaan muu. Samaan aikaan aurinkovoima, sähköautot, tuulivoima, you name it, valtaisaa kehitystä. Ja tämä on varmaan se, johon suuntaan nyt sitten Amerikka menee, sekä että. Ja kun muutenkin tässä on ollut koko ajan se, että Euroopassa on ollut enemmän keppiä kuin porkkanaa, ja Amerikassa enemmän porkkanaa kuin keppiä, niin porkkanaa tulee lisää kaikille yrityksille Amerikassa ja keppi vähenee. Jos miettii vähän filosofisesti tuon ilmastonmuutoksen tulevaisuutta, tipping point on teille tuttu käsite, tämmöinen keikahduspiste. 25 vuotta sitten Malcolm Gladwell kirjoitti kirjan, jossa hän kertoi, että miten joistakin asioista tulee mainstream, taikka ilmiö, taikka katastrofi. Ja nyt hän kirjoitti uuden kirjan, joka tuli ulos 3-4 kuukautta sitten, The Revenge of the Tipping Point. Ja jos tätä ajattelua niin kun ottaa tähän Trumpin maailmaan, niin kysymys kuuluu, että tuleeko ilmaston tipping point ensin vai tuleeko teknologian tipping point? Ja tässä on Ray Kurzweil, joka on tämmöinen teknologiaoptimisti, joka on sitä mieltä, että kun mennään vuoteen 2035, niin ei puhuta edes siitä, että tarvitaanko lisää ydinvoimaa, koska vihreä teknologia
on kehittynyt niin pitkälle, että se ratkaisee tietenkin ilmastonmuutoksen ja myöskin muut ympäristöongelmat. Ja hänen maailmankuvansa, hän on siis melko tekno-optimistinen, niin kuin kuulostaa, lähtee siitä, että hän on vuodesta 1989 saakka ennustanut eri teknologioiden kehitystä. Ja aina kun hän on tehnyt ennustuksen, niin kaikki on sanonut, että ei ole mahdollista. Ja hän on on track. Ja hän sanoi, että se on hyvin yksinkertaista. Hän on kaikessa lähtenyt, että teknologia kehittyy eksponentiaalisesti ja ihmiset ei pysty ajattelemaan eksponentiaalista kehitystä. Ja tämä on hänen niin kuin ajattelumallinsa, joka on exactly Elon Musk, joka lähtee siitä, että tämä hommahan hoituu sillä, että poistetaan yrityksiltä, regulaatiolta purkamalla kaikki kasvun ja kehityksen esteet, joka johtaa siihen, että teknologia ratkaisee maailman ongelmia nopeammin kuin kukaan voi uskoa. En ole insinööri, sen takia voin olla teknologia-uskovainen, mutta tämä on ehkä se, että missä nyt ollaan. Katsotaan kuinka käy. Nopeasti globaaleita skenaarioita. Monelle nämä on tuttuja. Me tehtiin nämä pari vuotta sitten 15 suomalaista yritystä ja me matkusteltiin maailman ympäri, mutta hyvin lyhyesti orderly decoupling on tämmöinen sivistynyt avioero Kiinan ja Yhdysvaltain välillä. Ilman sotaa Eurooppa voi tehdä kauppaa molempien kanssa. Tech boom on juuri sitä, mitä sanotaan, AI-kehitystä. Sleepwalking, Amerikka kääntyy sisäänpäin, alkaa riitelemään. Kiinalla on ongelmia taloudessa ja Euroopalla on ongelmia sekä politiikassa että taloudessa. Tulee tämmöinen, että ei oikein saada mitään tehtyä. Ja sitten polycrisis on tämmöinen sotien, kauppasotien ja ympäristökatastrofien skenaario. Ja näitä me ollaan jumpattu tässä matkan varrella ja nyt me mietittiin, että mitäs tässä on ne AI-skenaarioina, mitä ne tarkoittaisi. Mä en pysähdy siihen, mutta että sitä voi soveltaa eri paikkoihin ja ehkä tässä nyt soveltaisin sitä sitten tähän Trumpin maailmaan, että jos me mielletään, mitä voi tapahtua tässä maailmassa, niin meillä on täällä, nyt löytyy tuolta ylhäältä oikealta, niin on good, sitten on bad ja sitten on ugly ja sitten on vielä yksi, joka on niin kuin OK, Trump. Ja jos aloitetaan sieltä oikealta ylhäältä, niin tämähän on se, mitä Trump lupasi. Että rauha Ukrainaan, Lähi-itään, kultainen aika, Yhdysvallat kasvaa, maailma elää kultaista aikaa. Mun mielestä tämä on niin kuin loogisesti ihan mahdollinen, mutta sehän tarkoittaisi sitä, että niin kuin koko 4 vuotta niin kuin koripallotermeen 3 pisteen heittoja, jotka menee sukkana sisään. Että todennäköisyys ei varmaan, no jokainen voi miettiä mikä on todennäköisyys. Elementtejä siitä voi hyvin onnistua. Toi bad on sitten tämmöinen, mitään ei tapahdu. Sitten ugly on se, että erityisesti Ukrainassa asiat menee huonosti ja sitten toi OK on uusi kylmä sota. Globaalisti Kiina ja Yhdysvallat ja Euroopassa Venäjä ja Eurooppa, kun Yhdysvallat pikkuhiljaa vetäytyy. Ja jos nyt katsoo noita vielä ihan muutamia asioita, niin voihan olla niin, että tuossa hyvässä Trumpissa tulee diili Kiinan kanssa. Trumpin pyrkimyksenä kaikissa näissä tariffiasioissa on päästä parempaan diiliin, jolloin se on se ihan mahdollista. Mutta on se myöskin se, että se säilyy tässä niin kuin tämä strategy of denial on, että ei päästetä Kiinaa kehittymään haastajaksi. Ja tietysti se, jos mennään tuonne rumaan Trumpiin, niin että meillä on Taiwanilla sitten kriisi. Euroopan ja Yhdysvaltain välillä tulee olemaan kitkaa joka tapauksessa, mutta tuossa OK-maailmassa varmaan mentäisiin siihen, että saadaan jonkinlainen tulitauko esimerkiksi tuonne Ukrainaan, mutta ennen kaikkea se, että Natossa 2% ei enää riitä, 3%
vaaditaan puolustusmenoihin käytettävän ja pikkuhiljaa Yhdysvallat vetäytyy. Ukraina, joka on Euroopan ja Suomen kannalta tietysti se ratkaisevan tärkeä kysymys, niin toi hyvä Trump oikealla ylhäällä, niin siinähän tulisi diili, jossa sekä Ukraina että Eurooppa olisi tyytyväisiä, että hei, uskottavat turvatakuut, okei, Krimi meni, joitakin alueita meni, mutta olisi jonkinlainen, nyt puhutaan paljon tämmöistä Pohjois-Korea, Etelä-Korea-mallista, eli ei rauhansopimusta, mutta tunnustettaisiin, että tuossa se linja, rintamalinja menee pysyvästi. Ja sitten toi OK-maailmassa varmaan tulisi tulitauko, mutta kukaan ei oikein usko, että se pitää. Ja sitten mietitään, että mitä se Putin seuraavaksi tekee. Ja ugly, eskalaatio ja sitten toi bad frozen conflict. Siinä ajatus on se, että jäätynyt konflikti sen takia, että Kiina on talousvaikeuksissa eikä enää pysty tukemaan Venäjää niin paljon, jolloin tuommoinen Venäjän eteneminen ei onnistuisi. Siinä on suunnilleen nämä vaihtoehdot. Ja mitä sitten Suomi? Toi OK, jossa nyt sitten oltaisiin tilanteessa, jossa niin kun Eurooppa joutuu enemmän ja enemmän ottaa vastuuta, niin siinä teollisuuspolitiikkaa, puolustuspolitiikkaa eurooppalaisittain vietäisiin eteenpäin, mutta myöskin vihreää siirtymää. No toi hyvä vaihtoehtohan olisi tämmöinen niin kuin teknologinen vallankaappaus, kumous, edistyminen, jossa varmaan nämä isot amerikkalaiset teknologiayritykset valtaisi lisää maailmanmarkkinoita, mutta tämä on se, missä olisi diili kiinalaisten kanssa, jolloin kyllä me tehtäisiin bisnestä silloin kiinalaistenkin kanssa. Toi bad, jossa kaikki kääntyy sisäänpäin, olisi semmoinen, että maailma monimutkaistuu ja vanhat enää ei noin vaan Kiinasta tilata kaikkia tavaroita, vaan pitää löytää uusia toimitusketjuja. Ja sitten toi ugly on tietysti toi, että geopolitiikka ja turvallisuusasiat ovat tärkeimpiä. No niin, mitä sitten tapahtuisi vihreälle siirtymälle, niin jos me mennään sinne Trumpin golden age, niin kyllä se on silloin niin, että ei tässä nyt niin kuin enää COP-kokouksia järjestetä, tai jos järjestetään, niin ei sinne nyt ainakaan Amerikasta ketään merkittävää henkilöä mene. Eli silloin se on yritykset ja kuluttajat, jotka vie vihreää siirtymää eteenpäin. Jos me ollaan tämmöisessä kylmässä sodassa, niin se on se teollisuuspolitiikka, jolla viedään eteenpäin vihreää siirtymää. Jos tulee lisää sotia tai eskalaatiota, niin vihreä siirtymä pysähtyy. Ja sitten toi tämmöinen hajaantunut vaihtoehto, tämä bad, niin se on tämmöistä fragmentaatiota, jossa jotkut osavaltiot Yhdysvalloissa, jotkut valtiot maailmassa yhä edelleen on edelläkävijöitä vihreässä teknologiassa ja vihreässä siirtymässä, mutta toiset katsoo vaan, että mistä saa halvimmalla fossiilisia polttoaineita. Siinäpä se suunnilleen on. Ja sitten jos ajatellaan Suomen talouskasvua, niin nämä luvut tehtiin ennen Trumpia me ekonomistien kanssa. Ja siis ihan nopeasti vaan, että tuo 1,2 on Suomen Pankin pitkän aikavälin näkymä siihen, mikä Suomella voisi olla. Tuo talouskasvu, tuo 2,5 on Suomen talouskasvu keskiarvo toisen maailmansodan jälkeen. Jos siihen päästäisiin vähenevällä väestöllä, niin se olisi aika erinomaista. Ja sitten nämä ugly varmaan mentäisiin tosi alas. Eli
kun te muistatte, niin mä sanoin, että Trumpin valinta poisti 1,5% kasvuennusteista Euroopassa, niin alakuloisilta ehkä nyt tällä hetkellä näyttää. Tuossa on vähän Suomen kohtalon kysymyksiä näissä eri skenaarioissa. Ja sitten tullaan Suomen maariskiin. Jos nyt ajatellaan, että Ukrainassa tulisi uskottava tulitauko, niin sehän olisi erinomainen uutinen Suomen maariskin kannalta. Jos sitten taas tulee tämmöinen tulitauko, joka kaikki katsoo, että tämä on vähän niin kuin välirauha, niin joo, olisi sekin parempi kuin se, että siellä sota jatkuu, mutta ei se merkittävästi nykytilannetta muuttaisi. Ja sitten Agli olisi tietysti pelkkää miinusta ja sitten tämä 1 siltä väliltä. No niin, nyt mä olen esitellyt teille skenaariot ja meillä on 30 sekuntia aikaa ja te saatte kertoa, että mihin me päädytään. Eli ne, jotka ovat sitä mieltä, että me ollaan 12 kuukauden päästä tässä uudessa kylmässä sodassa, jossa ei sodita, mutta Kiina, Yhdysvallat vastakkain, Euroopassa Venäjä ja Eurooppa vastakkain, niin käsi ylös nyt. Sanoisin, että 41,5% äänestä tätä. Tech boom. Valtaisa kehitys teknologisesti ylöspäin. Sekä Amerikassa, mutta myös muualla. 12%. Polycrisis. Kriisistä toiseen. 6%. Ja sleepwalking, kaikki kääntyy vähän sisäänpäin. No niin, tämä on 13,5%. Eli meidän voittaja on nyt uusi kylmä sota, joka oli Suomelle ihan ok. Ei mitään riemunkiljahduksia, mutta ei kuitenkaan mitään katastrofeja. Kiitoksia. Kiitos Risto. Tulisi varmaan kymmeniä kysymyksiä, mutta mulla on yksi kysymys. Mä vähän johdattelen tähän. Eli mä katson tätä asiaa niin kuin energia- ja raaka-aine, voisi sanoa leijeristä. Ja Suomella on historiaan nähden, missä meillä on ollut paljon riippuvuuksia, niin aika paljon enemmän mahdollisuuksia omavaraisuuteen, puhtauteen, kilpailukykyyn tässä jatkossa. Meillä on valtavasti enemmän energiaa ja raaka-aineresursseja kuin me itse tarvitsemme. Niin tämä on semmoinen, että mulle tämä näyttäytyy vähän niin kuin, että kaikissa noissa skenaarioissa niin jonkinlainen niin kuin, ainakin oma luottamus on sille, että Suomella on mahdollisuus pärjätä, jos me onnistumme ja löydämme ne polut siitä. Mutta miltä tämä, jos vielä summeeraat, että mikä on se Suomen asema ja miltä se sinusta näyttää, ja jos vertaa vaikka 2 vuotta sitten taaksepäin, että ollaanko me paremmassa asemassa tähän kohtaamaan näitä skenaarioita? No ainakin reformit on alkanut, jos katsotaan ihan politiikkaa, mutta tähän sun kysymykseen, niin mä oon kyllä samoilla jäljillä, että meillä on, jos me tehtäisiin 3 asiaa oikein, niin meillä on hyvät mahdollisuudet. Ensimmäinen on tämmöinen Nordic Belt and Road, eli infraa Pohjoismaiden kesken, kaikenlaista infraa, sekä logistisia käytäviä, että energiaa, että gridejä ja kaikkea tämän tyyppistä, jotta saataisiin pohjoismaisista vielä vahvempi yhdessä, numero 1. Numero 2, puhdas, halpa energia houkuttelee kyllä investointeja. Jos me saataisiin vuosisadan verouudistus, joka tekisi meidän verotuksesta kilpailukykyisintä Euroopassa, ainakin verrattuna Saksaan ja Pohjoismaihin ja muuta, niin meillä on kaikki kortit olisi meillä kädessä. Eikä se ole mikään mahdottomuus tehdä näitä. Kyllä mun mielestä meillä on ihan suuret mahdollisuudet. Tuossa on lohduttavia sanoja mun mielestä, ja mä uskon, että tehdään tämä muutos yhdessä, ja tuossa tuli pari vinkkiä. Iso kiitos Risto, ja vielä aplodit hyvästä taustuksesta.
Joo, vaikka olenkin optimisti varmasti luonteeltani, mutta myöskin niin kuin tekojen kautta niissä, voisi sanoa, hienoissa yhtiöissä ja toiminnoissa, joissa pääsen päivittäin tekemään, niin on niin kuin luottamusta Suomeen ja tulevaisuuteen. Mutta toisaalta me ollaan varmaan viime vuosina energiasektorilla saatu usein kokea tätä, niin kuin näitä jo tässä vaiheessa näitä geopolitiikan tärinöitä, mitä tuossa Risto äsken esitteli. Mutta mä olen ehkä sitä mieltä, että niin kuin suhteessa niihinkin kriisien syvyyteen ja leveyteen, mitä tuossa on Eurooppa ja Suomenkin energiajärjestelmät on kohdannut, niin me ollaan kyllä selvitty näistä shokeista toistaiseksi aika hyvin. Ja jos miettii, että varsinkin Suomen sähköjärjestelmää, jota kohta katsotaan tarkemmin, niin on osoittanut kyllä kyntensä, että ihan muutamia kuukausia ja viikkoa lukuun ottamatta, niin tämä meidän puhdas järjestelmä on tarjonnut jopa Euroopan kilpailukykyisintä hintaa toimitusvarmasti. Ja ehkä harva henkilö on tuijotellut näitä kriisimyrskyn silmiä tai kilpailukykyisen puhtaan sähkön myrskyn silmiä yhtä syvälle kuin Suomen voimajärjestelmästä Fingridissä vastaava johtaja Tuomas Rauhala. Tuomas tulee nyt luomaan näkymää ehkä tänne eteenpäin, että miltä se sähköjärjestelmässä näyttää ja miten kokonaisuutena varmistetaan tämä menestyminen myös jatkossa. Ja ehkä sitten nostaa, että onko kaasulla mitään roolia tässä aiheessa. Jos ei nosta, niin minä tulen kysymään esityksen jälkeen, että siihen kannattaa varautua. Mutta erittäin hienoa, että ollaan saatu sinut Tuomas tänne ja päästään sinut nyt ohjiin. Tervetuloa. Kiitokset Olli. Joo, hyvää iltapäivää minun puolesta. Tämä geopolitiikka on teema, johon vääjäämättä tässäkin esityksessä tulen palaamaan, mutta varmastikin pääsääntöisesti otamme vahvan loikan maailman foorumeilta kohti tätä koti-Suomea ja kansallisia kenttiä. Katsotaan, kun päästään tästä oikeaan suuntaan. Kyllä. Eli ihan lyhyesti siltä varalta, että jollekin Fingrid ei olisi toimijana tuttu. Me olemme Manner-Suomen kantaverkkoyhtiö. Ja tosiaan itse vastaan siellä sähköjärjestelmän käyttötoiminnasta lyhykäisyydessään siltä, että valot päällä valtakunnassa. Se on ollut pitkään meidän slogan. Ja ehkä sen verran tähän alkuun on hyvä todeta, että käytännössä se operatiivinen vastuu, mikä minun pöydälläni on, niin liittyy nimenomaan siihen, että sähköjärjestelmä on tasapainossa oikeastaan sen käyttötunnin sisällä. Mehän emme ole pörssi vastaava, me ei käytännössä Fingridillä pyöritetä sähkökauppaa itsessään. Sähkömarkkinat on meille itse asiassa äärimmäisen tärkeä taho, joka varmistaa sen, että pelikenttä on ikään kuin valmisteltu meille, jotta tällä hetkellä sen tunnin keväällä vartin sisällä, niin sanotun tasejakson sisällä, meidän tehtävä on sitten varmistaa se, että koko Suomi tai vähintäänkin suurin osa Suomesta on sähköistetty. Ja toki sen lisäksi, että markkinoiden edistäminen itsessään on toki meille erittäin tärkeä tehtävä, koska kuten sanottua, markkinat on se toinen tukijalka, jolla sähköjärjestelmää, varmaa ja luotettavaa sähköä Suomelle saadaan. Niin toinen on luonnollisesti se, että me vastataan verkkoinfrasta eli pääsiirtoverkosta, joka näin pääpiirteissään näyttää tältä. Eli meidän vastuulla oleva kantaverkko ulottuu ihan Suomen eteläisimmästä kärjestä sinne Suomen pohjoisimpaan ja toisaalta hyvin läheltä itärajaa aina tuonne länsirannikolle. Ja käytännössä tosiaan ehkä sen verran voi tästä todeta, että suurin osa Suomen suurista sähköntuottajista, sähkön käyttäjistä ja suurin osa myöskin noin 75 jakeluverkkoyhtiöstä on meidän asiakkaita. Tietenkin näiden kantaverkkoasiakkaiden lisäksi niin sähkömarkkinatoimijat, joita tässäkin salissa on runsain määrin edustettuna, niin ovat se toinen todella tärkeä, aivan keskeinen sidosryhmä meille. Jos katsotaan hetkeksi hieman isompaa kuvaa, niin käytännössä Suomihan on osa pohjoismaista sähköjärjestelmää ihan näin niin kuin teknisestikin. Jos Suomessa tapahtuu joku isompi häiriörysähdys, sen vaikutukset näkyy siinä, että miten
järjestelmäteknisesti käyttäytyy Norjassa. Toisaalta ollaan osa eurooppalaista sähkömarkkinaa ja myöskin tällaisten merikaapelien kautta kytkettynä siihen eurooppalaiseen sähköjärjestelmäänkin. Eurooppalainen sähkömarkkina on osoittanut sitä voimaansa tässä viimeisen 2 vuoden aikana, kun meillä täällä Pohjolassa on ollut haastavia jaksoja, kuten nyt vaikka alkuvuodesta tämä niin sanottu viikko 1, jolloin oli poikkeuksellisen pitkä pakkasjakso, epäkäytettävyyttä erilaisissa voimantuotannossa, niin tänne meidän perukoille saatiin sähköä Keski-Eurooppaan myöten käytännössä niinä hetkinä, kun sähkön tasapainotuksessa oli haasteita. Intraday-markkinapaikka, reservimarkkinapaikka toimi kuten markkinan pitääkin, ja kiitokset kaikille niille toimijoille, jotka tähän savottaan osallistui. Näitä on varmasti tässä energiamurroksen pyörteissä luvassa vielä jatkossa. Ja tosiaan, kuten Olli tuossa avauksessaan hieman viittasi, niin tässä tämä energiamurros on tullut aivan käsin kosketeltavaksi. Ehkä perinteisesti meillä Fingridillä, kun kuitenkin se meidän kriittisen infran suunnittelu aikajänne on 10-20, jopa 25 vuoteen, niin ajatus on ollut se, että käyttötoiminnon skouppi on, no ei nyt pelkästään sitä tuntia, toki katsotaan seuraavaa vuorokautta ja keskeytyksiä suunnitellaan sinne noin 9 kuukauden päähän, mutta tavallaan niin kuin ehkä tästä roolista harvemmin on päästy puhumaan siitä pitkästä aikajänteestä. Ja itsekin kun tässä tehtävässä aloitin, ehkä tämmöisenä anekdoottina voisi todeta, että Fingridin henkilöstölle nimityksestä niin ilmoitettiin samana aamuna, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan. Ja se oli ehkä semmoinen tietynlainen aika vahvakin signaali, mitä tuleman pitää. Mutta edellisenä talvena, kun meillä tehtiin näitä visioharjoituksia, tai oikeastaan tämmöistä visioskenaariotyötä, siinä yhteydessä todettiin, että varmaan tällaisia sähköjärjestelmän hallinnan haasteita tulee energiamurroksen myötä seuraavan 10 vuoden aikana. Meillä tulee varmaan haasteita tehotasapainon hallinnassa, todennäköisesti siirtojen hallinnassa, huomioiden sen, minne jo silloin nähtiin, että tuulivoima sijoittuu, missä todennäköisesti sähkön käyttö enimmäkseen on myöskin tavallaan siinä, että saadaan sähkösiirtymän läpi Suomen. Siinä voi tulla haasteita ehkä vuosikymmenen lopulla. Ja sähkön riittävyys, se tuntui teemalta, joka tulee jossain vastaan, mutta ehkä vasta siellä 10 vuoden päässä. No käytännössä nimityksestä meni noin puoli vuotta ja nämä kaikki 3 teemaa oli ehditty kahlata jo myöskin operatiivisesta näkökulmasta läpi. Et tietyllä tavalla siinä hetkessä, ehkä jo hieman ennen sitä hetkeä, ainakin sähköjärjestelmän näkökulmasta voi sanoa, että ne strategisen suunnittelun skenaariot alkoi elämään operatiivisessa toiminnassa. Ja se oli kyllä sellainen hetki, jolloin pystyi toteamaan, että energiamurros se on jotakuinkin tässä ja nyt. Ja voin sanoa, että 2 vuodessa vain ja ainoastaan vauhti on lisääntynyt. Käytännössä tuulivoimaa, vaihtelevaa tuotantoa, sääriippuvaa tuotantoa on viimeisen 2 vuoden aikana tullut todella merkittävästi Suomeen. Nyt tässä ihan viime aikoina myöskin sähkön käyttö on lähtenyt seuraan perässä. Ennen kaikkea tosiaan lämmityksen sähköistyminen, se on selvä trendi, joka näkyy tällä hetkellä ihan päivittäisessä toiminnassa ja haastaa ajoittain sitä myöskin hyvin vahvasti. Ja kyllä tietenkin nämä uhkakuvat, jotka nostaa kysymyksiä toimitusvarmuudesta, uhkakuviin varautuvista sähkön riittävyydestä, ne on osa myöskin päivittäistä toimintaa. Mutta se, mitä käytännössä tässä 2 vuoden aikana on ehkä niin kuin voimakkaimmin kuitenkin noussut pintaan, on se, että me ollaan saatu itse asiassa haltuumme ikään kuin Euroopan ennätyksiä. Me ollaan Euroopassa top 3, kun puhutaan sähkön puhtaudesta. Kun puhutaan siirtovarmuudesta, me ollaan oltu pitkään jo itse asiassa kansainvälisestikin aivan siellä kärjessä. Ja sitten mitä tulee sähkön keskimääräisen hintaan, niin viime vuoden osalta oltiin 2 edullisimman nimenomaan keskihinnan joukossa. Toisaalta se, mihin se energiamurros meidät on vienyt, on myöskin johtanut siihen, että volatiliteetti Suomen sähkömarkkinalla, mitä hinnan vaihteluun tulee, on myöskin todella voimakasta ja siellä ollaan sitten toisaalta myöskin aivan Euroopan kärjessä. Mutta kiitos puhtaan, luotettavan ja edullisen sähkön kiinnostus sähkön käyttöön, tuotantoon, varastointiin liittyviin investointeihin, se on poikkeuksellisen suurta. Toki nämä luvut, mitä tässäkin esittelen ja mitä tyypillisesti näissä meidän esityksissä nostetaan esille, että on tietyllä tavalla se myynnin putki, sellainen pipeline, se koko kyselyiden volyymi, joka ehkä kuvaa ennen kaikkea tällä hetkellä sitä, mikä on kiinnostuksen taso. Miten tämä nyt käytännössä realisoituu sitten, se on varmaan se kysymys, jota moni muukin kuin pelkästään me mietimme. Ja
julkaisimme noin kuukausi sitten tämän meidän tuoreimman ennusteen, jossa projisoidaan sitä, että kuinka sekä sähkön tuotanto että sähkön käyttö tulee meidän arvion mukaan lähivuosina käyttäytymään. Ja muutokset keväällä julkaistuun ennusteeseen, ne ihan puhtaasti näiden lukujen tasolla on verrattain pieniä, mutta itse asiassa tässä lähivuosien osalta ennen kaikkea tuolla sähkön käytön puolella on tapahtunut liikehdintää näiden ikään kuin kategorioiden välillä. Siinä, missä tällä hetkellä vaikuttaa, että teollisuuden sähköistyminen ei pelkästään tästä investointi-ilmapiiristä johtuen on siirtymässä ehkä sinne kauemmas tulevaisuuteen. Ennen kaikkea sähköistetty lämmitys, se on ottanut huomattavan loikan eteenpäin ja nämä investoinnit tulee todella nopeasti. Sen lisäksi tällä hetkellä kiinnostus datakeskusinvestointeja kohtaan, se on todella merkittävää ja tietyllä tavalla tämä siirtymä on vaikuttanut näihin meidän arviolukuihin siten, että edelleenkin ollaan suunnilleen sillä polulla, jota tässä on jo pidempään ennakoitu, että sähkön käyttö tulisi kasvamaan. Mutta toki tässä hetkessä, kuten varmasti kaikki tietää, niin ilmassa on todella paljon epävarmuuksia, mitä edellinenkin esitys aivan erinomaisella tavalla kuvasi. Ja tietyllä tavalla, miten nämä kehityssuunnat lähtee tässä etenemään, niin kyse on varmasti pikemminkin kuukausista kuin yksittäistä vuosista, jolloin näitä uutisia täytyy alkaa jo investoinneista tulla. Lyhyesti siitä, mitä me teemme tällä hetkellä, miten me valmistaudumme siihen, että pystytään mahdollistamaan nämä tuotannon sähkön käytön investoinnit Suomeen, on se, että meidän kantaverkon kehittämisohjelma on tällä hetkellä mittakaavassaan suurempi kuin koskaan. Ja me toki tehdään näitä ennusteita, skenaariotöitä luottaen ja katsoen ennen kaikkea niitä positiivisia, sitä oikean yläkulman skenaariota, mitä edellisessä esityksessä varsin kattavasti käsiteltiin, koska meidän tehtävä kriittisen infran, tavallaan tämän verkkoinfran rakentajana, operoijana on ennen kaikkea välttää tilanne, jossa me toimittaisiin tämän vihreän ja puhtaan, tai ainakin puhtaan siirtymän pullonkaulana. Mutta tosiaan tällä hetkellä, jos katsotaan sitä, että miltä sähköjärjestelmän näkökulmasta puhdas siirtymä, energiasiirtymä näyttää tällä hetkellä, niin mä sanoisin, että kaikki kehityssuunnat vaikuttaa positiivisilta. Se, mikä näiden keskinäinen suhde on, miten tällä hetkellä vaihtelevan tuotannon vaikutus, mutta myöskin hintaa seuraavan sähkön käyttö haastaa meidän tehtävää, varman ja luotettavan sähkön tarjoamista. Siinä mennään vauhdilla eteenpäin. Sähköistyminen on alkanut seurata perässä, ehdottomasti positiivinen asia, mutta se, mikä kehittyy tällä hetkellä hitaammin, on sähköjärjestelmän joustokyky. Eli tällä tarkoitan sitä, että kun käytännössä järjestelmässä vaihtelut muuttuu voimakkaammiksi johtuen säärintamista, johtuen siitä, että yhä useampi toimija seuraa sähkön hintaa, käyttäytyy sen mukaan ja hyvä niin nämä on sitten kuitenkin sellaisia asioita, joita on tosi hankala ennakoida. Ja ennen kaikkea, kun me annetaan tämä enenevissä määrin automatiikalle tuottaa ennusteita, niin se historia, johon ennusteet ja tekoäly pohjaa, se ei näitä asioita peilaa. Ja yksi erinomaisen konkreettinen esimerkki oli se, että kun tämä viikko 1 alkoi, nähtiin viikonloppuna, että ennusteet seuraavalle viikolle lupaa tosi kylmää säätä, korkeita sähkön hintoja, niin itse asiassa silloin maanantaina me jouduttiin siirtämään tämmöiset meidän oppivat ennustemallit syrjään ja palaamaan takaisin semmoisiin varsin perinteisiin malleihin, joiden pohjalta sitten meidän kokeneet operaattorit lähti arvioimaan sitä, että miten seuraavan 6 tunnin, 12 tunnin, 24 tunnin aikana järjestelmä käyttäytyy. Ja tämä johtuu vain yksinkertaisesti siitä, että siihen hetkeen, kun meillä oli kuitenkin varsin runsaasti tuulta, todella kylmää ja voimakkaasti hinnasta riippuvaa sähkön käyttöä, niin se historiadata ei tuottanut meille sellaista arviota, johon me oltaisiin voitu niin kuin käytännössä järjestelmän käytössä nojaamaan. Ja tosiaan tämä joustokyky siinä, missä tietenkin se on yksi keskeinen edellytys sille, että me pystytään takaamaan varma sähkö, niin se edellyttää myöskin paljon kaikilta toimijoilta, että tietyllä tavalla se reagointikyky muutoksiin tulee olla entistä parempi. Suomi sähköistyy. Kilpailukyvyn valttina on tosiaan puhdas sähköenergia, mutta se ei yksin riitä. Käytännössä toimitusvarmuuden merkitys
se kasvaa jatkuvasti, mitä enemmän yhteiskunta sähköistyy. Ja tämä on tosi iso haaste siinä mielessä, että sen toimitusvarmuuden takana ollaan käytännössä loppujen lopuksi me kaikki. Ja meidän lisäksi ne kaikki uudet toimijat, uudet teknologiat, heidän kyvykkyys reagoida näihin muutoksiin. Ja mitä korkeampi toimitusvarmuus meillä on, mitä valmiimpia toimijat on, mitä enemmän meillä on kykyä reagoida näihin muutoksiin, varastojen nopeasti tilanteisiin mukautuvien sähkön käyttövarastointi kulutuskohteiden kautta, niin sitä paremmassa asemassa me ollaan, sitä vähemmän meidän tarvitsee erikseen varautua sellaisiin erittäin poikkeuksellisiin tilanteisiin, joita varten meillä perinteisesti on ollut ne hiilikasat. Ne kasat, jotka ei kuulu vihreään eikä myöskään siihen puhtaaseen tulevaisuuteen. Uuden sähköjärjestelmän osalta näitä visioita tosiaan sinne edellisen esityksen oikeaan yläkulmaan olemme peilanneet. Ja siellä yksi semmoinen keskeinen skenaario on se, että mitä tapahtuu, jos meillä on pitkä tyynijakso. Mistä silloin tällaisessa järjestelmässä, jossa nojataan vahvasti säästä riippuvaan tuotantoon, me saadaan käytännössä ne pelimerkit sen varman ja luotettavan sähkön tarjoamiseksi. Meidän skenaarioharjoituksissa on käyty läpi sitä, että millaisiin oletuksiin se polku, jossa kaikki menee hyvin, nojaa. Ja tavallaan näissä analyyseissä, selvityksissä on ollut helppo todeta, että se polku on itse asiassa aika kapea. Siellä on useita sellaisia oletuksia, jotka pettäessään niin itse asiassa muuttavatkin nopeasti tilanteen sellaiseksi, että se sähkö ei välttämättä olekaan ihan niin luotettava ja varmaa. Ja näistä keskeisiä oletuksia on se, että miten käytännössä meidän kotimainen tuotanto, rajansiirtoyhteydet, kuinka luotettavasti ne toimii, ja ennen kaikkea kuinka paljon meillä on säävarmaa tuotantokapasiteettia, merkittävää varastointikapasiteettia, joka mahdollistaa myöskin sähkön käytön joustamisen pidempiä aikoja. Ja tässä tullaan paljon siihen kenttään, joka liittyy siihen teknologian kehittymiseen ja osin myöskin siihen geopoliittiseen riskiin, koska nämä aikajänteet on kuitenkin lyhyitä, 30-luku on aika lähellä, ja jos siihen aikajänteeseen lasketaan oletus, että meillä on runsain määrin teknologiaa, joka pystyy vastaamaan näihin haasteisiin, niin kaikille on varmasti selvää, että siihen on sisäänrakennettu varsin merkittävä myöskin riski. Mutta sen sijaan, että se värikartta näyttäisi tuolta, eli siltä, että siellä on myöskin sellaisia kellertäviä tai punaisia polkuja, niin varmasti tavoite ja tahtotila meillä kaikilla on se, että varmaa sähköä on saatavilla, ei pelkästään tässä hetkessä, jossa me taotaan pöytään se 6-9 rivi, eikä siinä tulevaisuudessa, jossa käytännössä nämä meidän markkina-analyysi, markkinamallit osoittaa, että näillä oletuksilla kaikki järjestyy, mutta myöskin läpi tämän murroksen meidän pitää pystyä varmistamaan, että joka hetki sähkö on saatavilla varmasti ja luotettavasti. Miten tämä tehdään? Nyt tullaan myöskin siihen kaasuun. Nyt tullaan käytännössä muihin varastoihin, lämpöön, sähköön. Tällä polulla, kuten kaikki ymmärtää, niin se mikä meiltä väistyy, pitää jollain korvata. Ja se millä tässä hetkessä lähivuosina tätä korvausta pitää tehdä, niiden täytyy olla olemassa olevia teknologioita, niiden täytyy olla olemassa olevia ratkaisuja, niiden täytyy olla yhteen sopivia käytännössä sen puhtaan tulevaisuuden kanssa. Ja sen lisäksi niiden yksittäisten teknologioiden tai niiden yhdistelmän pitää tarjota sähköjärjestelmän käyttöön tasapainotuskyvykkyyttä millisekunti, sekunti, minuutti, tunti, päivä ja viikkotasolla. Ja tämä paletti on se, mikä meidän pitää yhdessä pystyä täyttämään. Perinteisesti näitä tarpeita on toimittanut voimantuotanto, ydinvoima, vesivoima, erilaiset polttoon pohjautuvat voimalaitokset, ja näillä on jatkossa myöskin oma roolinsa, mutta se, miten päästään tuonne puhtaaseen tulevaisuuteen, niin siinä varmasti näiden erilaisiin varastoihin pohjautuvien ratkaisujen rooli tulee entisestään korostumaan. Sähkövarastot pystyy tarjoamaan yläpolkua, varmaan tuolta välistä löytyy selkeä rooli lämmölle, ja siellä alakaistalla uskoisin, että kaasujen rooli tulee olemaan varmasti tosi keskeinen. Mikä näiden keskinäinen painotus on? Se on yksi niistä keskeisistä tekijöistä, joista meidän pitää tavallaan löytää se kansallinen malli, yhteinen ymmärrys ja siihen liittyvät synergiat. Ja se on yksi isoimmista haasteista, mitä mä tällä hetkellä näen oikeastaan koko ainakin sähköenergia-alalle, mutta kuten sanottua, ne synergiat, mitä löytyy sektoreiden yli, se keskustelu on saatava
viimeistään tässä vaiheessa käyntiin ja pitää löytää tavallaan se ratkaisu, josta löytyy mallit, jotka on mahdollisimman kustannustehokkaita, tukee kilpailukykyä ja aiheuttaa mahdollisimman vähän tavallaan sellaisia kerrannaiskustannuksia. Riittävä ja luotettava sähköverkko ei yksin riitä. Me tarvitaan sinne toimivat kehittyvät markkinat, jotka osaltaan tukee sitä, että jokaiselle polulle saadaan oikeanlaisia ratkaisuja ja tietenkin ihan avainasemassa ollaan me, sähkön käyttäjät, sähkön tuottajat, sähkön varastointiratkaisuiden toimittajat, markkinatoimijat, viranomaiset, koko sidosryhmäkenttä. Luotettava ja riittävä sähköverkko, se infra, on vain yksi palanen palapeliä. Ja lopuksi käytännössä tässä hetkessä avainasemassa tulee olemaan ne ratkaisut, jotka on yhteensopivia läpi sen murroksen, koska olipa se murros siirtymänä 5 vuotta, 10 vuotta tai ehkä jossain näissä skenaarioissa se voi olla vielä pidempi, niin se kortin, mitä nyt pelataan, jotta me täytetään tavallaan tämä kustannustehokkuus, kilpailukyky ja kerrannaisvaikutusten kustannusten välttäminen, niin se yhteensopivuushan on aivan asemassa. Ja sen lisäksi, mitä enemmän me pystytään hakemaan ratkaisuja tosi korkean toimitusvarmuuden takaamiseksi, niin se huoltovarmuus itsessään toivottavasti tulee siinä ikään kuin sivutuotteena. Mutta kuten kuulitte, kaasuihin ja sähköön, näiden yhdistämiseen tässä esityksessä polku oli verrattain pitkä, mutta toivottavasti tuli myöskin selväksi se, että siinä missä kaasu on ollut tähän asti merkittävässä roolissa sähkön toimitusvarmuuden varmistamisessa, jälleen tänä talvena luotamme vahvasti myös teihin, niin jatkossa rooli varmasti tulee vain kasvamaan. Kiitos. No, kiitos Tuomas. Erityisesti lämmitti, jos otan tuossa reflektion se, että kun kerroit, että jossain vaiheessa tietokone AI-mallit toimii, mutta jossain vaiheessa sitten se aito vuosien ja vuosikymmenten aikaisen kokemus siellä sitten on se, joka ratkaisee siellä meidän molempien yhtiöiden valvomoissa ja monessa muussa varmasti valvomossa. Se aito konkreettinen kokemus siitä, että kun alkaa tulla niitä hiljaisia signaaleja, että nyt ei oikein malli pelaa ja tarvitaan sitä sitten semmoista jonkinlaista, niin kuin puhuisin judgmentista, niin sitten sieltä löytyy niitä. Tämä uuden yhdistelmä, niin se resonoi kyllä itselle. Mutta hei, täällä on tullut muutamia hyviä kysymyksiä tänne meidän yleisöltä, niin vastataan niihin ensiksi. Tässä on Mikolta ja Paulalta tullut pari tästä, että vähän tästä, niin kuin, että riittääkö sähköä ja tuleeko sähköverkosta pullonkaulaa Suomen sähköstämiselle tai vetytalouden investoinneille, miten tähän kommentoisit? No jos lähdetään tästä talvesta liikkeelle, niin sähkö riittää olettaa, että tekniikka pelaa. Toki nyt varmastikin meidän tiedotusta viime vuosina seuranneet on huomanneet, että siinä missä syksyllä 2023 meillä oli vielä noin 1000 megawatin marginaali, niin tänä talvena puhutaan vain sitten 100 megawateista. Eli tietyllä tavalla se meidän kyvykkyys sietää tällaisia vastaavia tilanteita, mitä viikko ykkösellä oli, jolloin oli kourallinen pienempiä voimalaitoksia poissa käytöstä, niin johtaa tilanteeseen, jossa me ollaan enemmän ja enemmän sähkön hintajouston varassa. Mutta sitäkin on onneksi nyt viime vuosina osoittautunut markkinoilta löytyvän ja sen takia ollaan luotettavia. Mutta toki tämä on yksi niistä keskeisistä kysymyksistä, kun mietitään sitä, että miten me pysytään sillä vihreällä polulla, mitkä on niitä toimenpiteitä, mitkä meidän itse asiassa nyt pitää varmistaa oletuksena toteutuvan. Ja tuleeko verkoista pullonkaula? No tähän voisi ehkä vastata silleen kiertäen, niin jos katsotte sitä investointien määrää, puhutaan 400 gigawatista, 60 gigawatista, 20 gigawatista. Ei verkko missään tapauksessa niihin riitä, mutta varmasti uskon, että merkittävä määrä niistä pystytään jo tällä meidän nykyisellä kyvykkyydellä liittämään. Ja sitten meidän pitää katsoa niitä synergioita eri sektoreiden yli ja miettiä sitä, että miten sieltä löytyy avaimia, jolla voidaan liittää vielä isompi volyymi, mihin pelkästään meidän infran kyvykkyys riittää. Joo, ja siitä meillähän jo muutama vuosi sitten alkoi hyvä keskustelu, joka oli yksi niitä meidän niin kuin voisi sanoa askeleita siihen, oli se, että ruvettiin katsoa sitä pitkää aikaväliä ja miettiä, että miten se sähköjärjestelmä, kaasujärjestelmät sekä metaanina että etenkin vetynä, niin miten se voi esimerkiksi, tuossa oli hienot kuvat sieltä pohjois-etelä
suunnan energiansiirtotarpeista, niin nämä keskustelut on ollut meillä pitkälle. Ja yksi toinen kysymys tähän tullut, että miten nämä kantaverkkoyhtiöt Fingrid ja Gasgrid näkevät Suomen yhteistyömahdollisuudet versus muut Euroopan maat, ja onko se kilpailuetu? Miten tämä meidän yhteistyö, näet sä, että kantaako se hedelmää jo nyt? Kyllä mä näkisin, että se on nyt jo kantanut hedelmää, mutta ehkä tosiaan tällaisena kriittisen infran yhtiönä Scope lähti aika luontevasti sieltä strategisen suunnittelun puolesta, mutta ihan viime aikoinahan me ollaan pystytty miten mä sanoisin, katson laajemminkin sitä, mitä yhteistyön pitäisi lyhyellä, keskipitkällä ja pitkällä aikajänteellä olla. Ja toki nyt ei pidä missään tapauksessa unohtaa, että se operatiivinen yhteistyö, kun mietitään sitä, että riittääkö sähkö, minkä verran saadaan kaasuinfrasta, kaasuvarastoista, kaasuvoimalaitoksista tukea huomenna, illalla, ensi viikolla, niin sehän dialogi on ollut tässä tosi loistava ja todella tärkeää myöskin. Joo, ja tässä kriisiaikana niin täällä salissa on henkilöitä, jotka useammin tai harvemmin aina kriisin tilanteessa niin kokoontuu ja varmistaa, että ollaanko tehty ne kaikki toimet, ja jos jotain muuta vielä sattuu, niin mitä niin voidaan tehdä. Eli tuolla taustalla tapahtuu paljon, jossa ja mua vähän aina huvittaa, kun tulee näitä, että tuolta Keski-Euroopasta EU:sta tulee näitä, että ehkä kannattaisiko teollisuuden hukkalämpöjä käyttää vaikka lämmityksessä tai muuta vastaavia uusia innovaatioita. Ja me ollaan täällä hieman, että hetkonen, että eikö me ole näitä tehty jo 30 vuotta. Niin mä uskon, että tämä sektori-integraatio ja myös meidän niin kuin kantaverkkoyhtiöiden yhteistyötyyppinen siinä, niin me ollaan kyllä aidosti erottava tekijä, mutta mä koen, että tämä niin kuin kaikkien toimijoiden yhteistyö, myös me yhtiöiden, niin meidän pitää vaan niin kuin kiihdyttää sitä lisää, koska kyllä ne muutkin, kun tässä on aitoa etua, niin kyllä muut oppii koko ajan, ja jotta me pystytään sitten pysymään siinä niin kuin kilpailun kärjessä, niin meidän pitää parantaa koko ajan. Täällä tulee kysymyksiä. Ehkä etenkin tuon niin kuin varastointi- ja turvallisuuteen niin on tullut muutama kysymys, että niin kuin pitäisikö tätä turvamarginaalia, mitä säkin tuossa näytit, että jos kaikki menee hyvin, niin kaikki menee hyvin, mutta jos muutamakin ongelma tulee, niin sitten joudutaan erityistoimiin kaikkien joustojen tai muiden kautta. Niin pitäisikö turvamarginaalia lisätä, ja kenen rooliinsa se kuuluisi, on miten mä ymmärrän täältä muutaman kysymyksen yhteenvedon. Tämä on aivan erinomaisen hyvä kysymys, ja sitä on tässä paljon pohdittu, ja tällä hetkellähän tosiaan tämä fossiilittoman jouston työryhmä, jota teollisuus- ja energiaministeriö vetää, niin on nimenomaan fokusoitumassa tähän asiaan. Se ydinkysymyshän on se, että mikä tietyllä tavalla on hyväksyttävää. Onko hyväksyttävää se, että näitä niukkuustilanteita, jotka heijastuu siinä, että esimerkiksi sähkön hinta nousee voimakkaasti, aktivoi runsaasti hintajoustoa, kuinka paljon tavallaan niin kuin näitä voisi tulla, kuinka paljon me voidaan olla sen varassa, että sähkön käyttäjät, mukaan lukien teolliset sähkön käyttäjät, joutuvat sitten tavallaan huomioimaan näitä asioita prosesseissa, mikä olisi tavallaan se heidän kyvykkyytensä kasvattaa. Toisaalta fakta on, että marginaalit on aina jonkinlaisia niin kuin kerrannaiskustannuksia, ja siinä mielessä ehkä yksi semmoinen hyvin mielenkiintoinen kysymys on se, että mitä vaikka huoltovarmuusnäkökulmasta hiilikasojen sijaan tulee. Jos ajatellaan, että siellä olisi vaikka tähän teemaan sopivasti kaasuvarastoja, niin onko meillä varaa pitää laajoja kaasuvarastoja ilman, että niissä saadaan niin kuin jonkinlaista hyötyä myöskin tavallaan sen markkinan toimintaan. Tässä on tavallaan semmoinen uusi kenttä, jota meidän pitäisi pohtia huomioiden myöskin sitä, että kuinka pitkään näissä investoinnissa tulee kestämään. Joo, tämä on niitä asioita, ja itse asiassa tähän liittyen niin voin sanoa, että meillä ensi vuonna käynnistyy taas uusi arviointi siitä, että mikä on se Suomen energia-alustejärjestelmän tulevaisuuden kuva, että mitä tarvitaan kokonaisuutena, että se tehdään meidän omien skenaarioiden tueksi. Niin juuri tällä viikolla toimintasuunnitelmasta, kun päätettiin, niin se on siellä, ja tullaan käymään varmasti hirveän avointa dialogia niin kuin kaikkien toiveiden kanssa, koska niin kuin Tuomas sanoit, niin nämä on nyt kun päätetään joku, että aloitetaan suunnittelu, niin hyvässä tapauksessa se on 7 vuoden päästä toiminnassa ja keskimäärin ehkä 10 vuoden päästä, eli tämä pitkäjänteisyys on se ja ennakointi ja ne skenaariot, mitä Risto nosti tuossa, niin nämä on niitä meidän työkalupakin niin kuin riippuen onko se strategista suunnittelua vai operatiivista käyttöä, niin kuin, että tässä niin kuin joutuu monella osalla ottaa nyt huomioon. Kyllä, ja mä sanoisin, että tässä murroksessa on siis todella tärkeää, että myöskin ne käyttöhetken asiat, marginaalit, poikkeustilanteisiin, normaaliaikojen häiriöoloihin liittyvät asiat huomioidaan siinä strategisessa suunnittelussa, koska meillä on paljon uutta,
missä näitä ei tietyllä tavalla ehkä sieltä selkärangasta huomioida, vaan ne vaatii uuden tyyppistä suunnittelua, ehkä uuden tyyppisten toimijoiden yhteistyötä. Ja sen takia tässä on uudenlainen haaste edessä, mutta todella mielenkiintoinen sellainen. Eli tuntosarvet eteenpäin ja katse avarasti ja mieli avoinna, niin eiköhän me yhdessä tästä selvitä. Juuri näin. Hei, iso kiitos Tuomas. Annetaan aplodit vielä Tuomakselle. Meillä on vuorossa kahvitauko, pääsette suoraan tuoreeltaan puhumaan. Jos sähköjärjestelmä kiinnostaa enemmän ja tämä, niin Tuomaksen ja kollegoiden kanssa, tai sitten jos tämä geopolitiikka eri muodoissaan, niin Risto ja muiden kanssa. Eli meillä on noin puolen tunnin kahvitauko, eli takaisin sitten 3:10. Kiitoksia tästä vaiheesta ja jatketaan sitten. No niin, tervetuloa takaisin kahvitauolta. Tässä vielä odotellaan porukkaa saliin. Taustatietona, että musiikin, mikä tässä kuuluu väleissä, niin sen nimi on Epic Journey. Itse olen ollut melkein kohta 25 vuotta tässä puhtaassa siirtymässä ja tuntunut, että tämä matka on ollut aika koko aikaa tämmöistä epic journeyä ja ei se sitä vielä uskoakseni seuraaviin vuosikymmeniin hirveästi muutu. Mutta me ollaan tänään aloitettiin globaaleilla asioilla, isoilla valtakunnallisen sähkö- ja energiajärjestelmän kysymyksillä, mutta niin kuin monessa asiassa, niin se muutos tapahtuu hyvin käytännönläheisesti paikallisilla tasoilla. Ja tässä puhtaassa kasvussa niin me siirrytään isossa kuvassa tämmöisistä keskittyneistä energia- ja raaka-ainelähteistä merkittävästi hajaantuneempaan tulevaisuuteen. Siinä varmasti osa voittaa ja osa häviää. Mutta tämä on iso muutos. Se ei tarkoita, että mennään ihan niin kuin pieniin asioihin, vaan hajaantuneempiin. Nekin ovat varmasti tulevaisuudessa isossa mittakaavassa. Ja tämä tapahtuu globaalilla ja paikallisella tasolla. Me ollaan tänä vuonna kierretty Suomen kuntia ja alueita paljon ja nähdään, että kunnat ja alueet on tämän muutoksen keskiössä. Ja mä aika usein huomaan, että mä pohdin niin kuin kuntatasolla tämmöistä niin kuin vaihtotasekäsitystä. Että paljonko tällä hetkellä sit kunnan alueelta poistuu kunnan vaihtotaseen näkökulmasta niin kustannuksina, eli se pääomakustannukset, käyttökustannukset ja sen toimijan voitot, niin tässä vaikka fossiilisten energialähteiden muodosta jonnekin muualle. Ehkä Suomen tapauksessa ne poistuu niin kuin Suomen rajojen ulkopuolellekin jonnekin. Niin mitä jos me tämän niin kuin puhtaan kasvun kautta voitaisiin tämä, niin kuin tämä ulosmenevä vaihtotase niin kuin vaikka pienentää nyt taitaa mikki vähän pätkiä jostakin, niin sellaiseksi, että se raha jäisikin pyöriä siihen kuntaan kilpailukykyisesti. Ja parhaimmassa tapauksessa se vaihtotase kääntöisi tämän paikallisen käytön lisäksi sellaiseksi, että se äsken ulospäin menevä kustannus miinusmerkkisenä, niin niitä energialajeja, jatkojalosteita tai teknologioita, palveluita vietäisiin siitä kunnasta ulos. Ja se kustannus miinusmerkkinä muuttuisi plusmerkkiseksi tai isommaksi. Eli tämä on se niin kuin ajatus, mitä mä monesti mietin tässä niin kuntien, alueiden kuin Suomen ja jopa koko Euroopan näkökulmasta. Ja mitä hyötyä tästä olisi? Nyt kuullaan ehkä tästä lisää. NIHAK on 6 kunnan omistama kehitysyhtiö tuolla Pohjois-Pohjanmaan eteläosassa. Ja nyt mua kiinnostaisi, että miten tällä alueella nähdään tämä puhdas kasvu ja onko siellä niitä konkreettisia toimia tapahtumassa, kun tuossa
puhuttiin tästä globaalista tasosta ja Suomen tasosta, niin mennään sinne käytäntöön. Ja tästä meille tulee kertomaan lisää Nihakin toimitusjohtaja, joka on itse ollut paljon puhtaan kasvun kanssa pelissä useita vuosia jo Toni Krankkala. Tervetuloa lavalle. Joo, kiitoksia tilaisuudesta tulla puhumaan ja hyvää iltapäivää. Niin kuin tuossa tuli jo mainittua, niin nyt siirrytään globaalista ja sitten Suomi-kuvasta tänne enemmän alueelle ja kuntiin, että mitä siellä niin kuin asiasta ajatellaan. Ja tämmöisenä kuntien omistamana organisaationa kuullaan sitten paljon tämmöistä aika kriittisiäkin kysymyksiä, että tehdäänkö meistä seuraavaksi energiareservaatti tai mitä tämä meitä niin kuin oikeasti hyödyttää. Niin sitä me tässä ollaan itsekin kovasti pohdittu ja meillä on hyvää porukkaa töissä ja ollaan sillä tavalla vähän niin kuin, miten sanotaan, hyvin ratkaisukeskeisiä ja insinöörimäisesti lähdetty tätä asiaa niin kuin palastelemaan, että minkälaisia edellytyksiä meillä aidosti oikeasti löytyy. Että jokainen kunta ja niemennotko Suomessa on niin kuin julistautunut vetylaaksoksi ja niinhän mekin ollaan tietenkin julistauduttu. Mutta löytyykö sitten katetta, niin se on ehkä se mielenkiintoisempi kysymys. Mutta meidän organisaatio on tosiaan, me tuotetaan yrityskehityspalveluita ja sitten tätä aluekehittämistä erilaisten projektien kautta ja pyritään edistämään tätä vuoropuhelua näiden eri hanketoimijoiden ja kuntien kaupunkien kesken ja tasoitetaan tietä investoinneille. Ja tässä lyhyesti vielä kuvattu tuo meidän alue, eli tuolla niin sanotusti Oulun eteläisellä alueella sijaitaan. Ja hyvin aluetta kuvaa tämmöinen, se on semmoinen yritteliäs, teollistunut maaseutu, jossa on paljon niin kuin metallituoteteollisuutta ja puutuoteteollisuutta ja nyt sitten sinne on rakentumassa ja rakentunut jo osittain tämä energiatukijalka. Ja seuraavaksi myös sitten sen mahdollistama kemian teollisuus. Näin me ainakin uskotaan. Eli potentiaalia nähdään. Ensimmäinen tämmöinen niin kuin edellytys, joka on merkittävä, on se, että tämä sähköverkko, josta tänään on ollut puhetta, niin se käytännössä pääosin kulkee tuo meidän alueen läpi pohjois-eteläsuunnassa. Nämä nykyiset linjat ja myös sitten tämä tulevat investointisuunnitelmat niin hyvin pitkälti menee siitä meidän alueen läpi ja sehän tietenkin on se ensimmäinen edellytys, että sulla on verkkoliityntä. On mahdollista ottaa verkosta energiaa ja laittaa sinne. Sitten tämä tuulivoiman rakentuminen, painopiste tuolla Pohjois-Pohjanmaalla nyt on siirtynyt rannikolta tähän keskemmäs, eli tänne meidän alueelle. Eli tulevaisuudessa tällä alueella tullaan tuottamaan vähän tämä meidän alue pikkusen laajemmin otettuna, niin noin puolet Suomen maatuulivoimasta. Eli se tulee olemaan niin kuin vihreä energian niin kuin hotspotti. Eli noin 2 Olkiluoto 3 verran tulee olemaan vuosituotantoa tuolla alueella. Aurinkovoima, se on tullut myös alueelle vahvasti. Tuohon nyt on merkattu ne julkiset hankkeet, jotka on tällä hetkellä julkistettu, mutta kaiken kaikkiaan alueella on 18 aurinkopuistohanketta
eri vaiheissa suunnitteilla ja näidenkin yhteistuotanto tulee olemaan semmoinen 1000 megawattia. Sitten meillä on erilaisia biogeenisen hiilidioksidin lähteitä. Eli tässä nyt on esitetty noita biokaasulaitoksia ja suunnitteilla olevia biojalostamoita, jotka on tulossa sinne alueelle. Liittyy myös tähän vetytalouteen. Sitten infra. Eli raideliikenne on keskeinen osa, jos halutaan kuljettaa jalostettuja tuotteita, vetytuotteita, esimerkiksi biopolttoaineita tai lannoitteita eteenpäin. No, tuossa näkyy, miten ne kulkee meidän alueen läpi. Kunnat on lähtenyt nyt tavallaan tarttumaan oikeastikin tähän tilaisuuteen sillä tavalla, että ollaan alettu kaavoittamaan alueita, TGM-alueita, ja kartoitettiin sopivat sijaintipaikat, ja joka kunnan alueella on nyt sitten kaavoitus meneillään. Eli noin 30-180 hehtaarin uusia teollisuusalueita vedyn tuotantoon ja sen jatkojalostamiseen. Eli ensimmäisiä tonttivarauksia on jo tehty ja luvitus on lähtenyt liikkeelle, mutta vielä löytyy vapaita paikkoja halukkaille, että tervetuloa. Kaikki ei ole vielä varattu. No joo, sitten mennään tähän Gasgridin osioon, eli kun on suunnitteilla tämä valtakunnallinen vetyverkko, niin me tietenkin tämmöisenä alueellisena toimijana ollaan pyritty nostamaan esille tätä alueen potentiaalia, joka tässä nyt näissä aikaisemmissa kuvissa jo kävi esille. Eli se, että jos meillä tuo valtakunnan verkko menee tuolla niin kuin rannikkoa myötäillen, niin me tarvitaan myös sitten tämmöisiä alueellisia verkkoja, jotka siihen yhtyy, ja että me saadaan tämä potentiaali aidosti oikeasti hyödynnettyä. Ja tuossa on sitten vähän hahmotelmaa siitä, että miten me ollaan ajateltu, että se alueellinen verkko kannattaisi rakentaa. Vedyn tuotantohan tarvitaan myös vettä. Sekin me ollaan selvitetty. Ja alueella on tosiaan hyvät vesivarat. Eli löytyy tarvittavasti tarpeellinen määrä vettä, mutta myös hyvä tapa käsitellä sitten tämä vesi, joka tulee sitten elektrolyysereistä, eli tämä tämmöinen suolapitoinen vesi, jota ei suoraan välttämättä pystytä vesistöön laittamaan, niin meidän alueen läpi on jo rakennettu tämmöinen siirtoviemäri, joka Kalajoen puhdistamoon sitten yhtyy, ja siihen pystytään, siellä on tarpeeksi kapasiteettia tässä verkossa, ja kaikki tämä vedytuotannon tuottama vesi voidaan sitten, niin sanottu harmaa vesi voidaan sitten tähän verkkoon asiallisesti johtaa. Eli jos vähän vielä yhteenvetona näitä elementtejä laittaa kartalle, niin tässä alkaa rakentua sitten se kuva, jota me pyritään niin kuin eri toimijoiden kesken kertomaan, että pelin niin kuin tärkein pointti on se, että kaikki tietävät, missä mennään, että Gasgrid tietää, mitä potentiaalia alueella on, eri toimijat tietää, mitä siinä on rakentumassa, koska yksittäinen hanke ei välttämättä vielä
vielä niin kuin tee kesää vai se, että miten se kokonaisuus tulee sitten alueelle rakentumaan. Eli tuulivoima, aurinkovoima, eri biokaasulaitokset, biotuotetehtaat, sitten ne vesi ja verkot ja tämä kokonaisuus. Mutta ehkä 3 tärkeintä nostoa näin alueellisena toimijana. Eli hyvään lopputulokseen päästään, jos sitä vuoropuhelua käydään niin kuin jatkuvasti ja sitä ajankohtaista tietoa tuotetaan päätöksenteon tueksi. Ja toisena kohtana se, että tämä vetyinfran suunnittelu on niin kuin monen osan summa. Meillä on tämä Eurooppa-taso, valtakunnallinen taso, sitten meillä on tämä alueellinen taso ja sitten on tämmöiset yksittäiset toimijat point to point. Ja nämä kaikki tasot pitäisi jollain tavalla siinä suunnittelussa osata yhdistää järkeväksi kokonaisuudeksi. Ja sitten tietenkin meidän näkökulmasta alueella on se paras tietämys siitä, mitä alueella juuri sillä hetkellä tapahtuu. Ja alueellinen neutraali toimija pystyy kokoamaan kaiken sen tiedon ja katsomaan, että mitä eri hankkeita, missä eri vaiheissa ja kuinka realistisia ne hankkeet on. Ja tätä tietoa sitten hyödyntää tässä kokonaisen alueen suunnittelussa. Ja sitten 3. pointti on se, että tämä verkko, kun sitä aletaan rakentaa, niin jostakin sen rakentaminen pitää lähteä. Ja se meidän näkökulmasta pitää lähteä sieltä, missä se on niin kuin teknillisesti, taloudellisesti järkevintä tehdä. Eli jostakin semmoisesta paikasta Suomessa, jossa näitä elementtejä on tarpeeksi ja niitä on järkevä yhdistää semmoiseksi toimivaksi kokonaisuudeksi. No seuraavat askelmerkit meidän alueen näkökulmasta ollaan nyt tehty näitä selvityksiä, ollaan keskusteltu eri toimijoiden kanssa, ollaan tehty paljon töitä sitten yksittäisten kuntien, kaupunkien kanssa, kaavoituksen kanssa ja erilaisia pieniä projekteja ollaan viety rinnakkain eteenpäin, mutta sitten tämä alueellinen näkökulma, niin halutaan nyt sitten ottaa vielä seuraava steppi ja lähdetään sitten suunnittelemaan tätä alueellista verkkoa yhteistyössä sitten Gasgridin kanssa ja pyritään tämä kaikki tieto lyömään yhteen ja tehdään siitä semmoinen alueellinen verkkosuunnitelma. Ja tietenkin tähän suunnitteluun otetaan sitten mukaan kaikki alueella toimivat hankekehittäjät. Ja tämä työ on nyt tarkoitus aloittaa välittömästi ja tässä kevään aikana tehdään tämä selvitys sitten seuraavaksi valmiiksi. Ja mitä tällä selvityksellä sitten tehdään, niin ainakin toivotaan, että me saadaan siitä sitten taas kättä pidempää tietoa siihen, että se verkon rakentaminen todella alkaa. Saadaan tietoa kaavoitukseen, voidaan oikeasti lähteä suunnittelemaan sitä verkon rakentamista. Ja tässä vielä semmoisena lopuksi visualisointina, että mitä tämä vetytalous voi niin kuin tämmöisen yksittäisen kaupungin näkökulmasta tarkoittaa. Eli lähtötilanne on niin kuin tässä, eli meillä on kaukolämpölaitos ja taajama ja ne rautatiet, jotka tuossa tuli mainittua. Nyt meidän alueelle on jo tullut näitä tuulipuistoja ja rutkasti on tulossa lisää. Ne kytketään verkkoon. Tämä ei ole vielä mitään uutta tai enää meille uutta.
Samoin alueelle on tullut jo aurinkopuistoja ja paljon tulossa lisää ja energiavarastoja. Tämäkin on sitä, voisi sanoa, että jo perusjuttua. Mutta mitä sitten seuraavaksi tapahtuu, niin tämä teollinen kaavoitus. Tämä on nyt lähtenyt liikenteeseen ja tällä nyt sitten niin kuin perataan tietä sitten sille seuraavalle vaiheelle, eli juurikin sitä poliitikkojen peräänkuuluttamaa, mitä tästä meille sitten lopulta jää, niin tällä pyritään nyt sitten saamaan ne seuraavan aallon investoinnit, eli hyödynnetään se tuotettu sähkö alueella. Sen arvion mukaan, mitä alueella tullaan tuottamaan sähköä, niin puolet mahtuu sitten siihen Fingridin verkkoon, joka on sitten kun se on vielä ne isot suunnitelmatkin on toteutunut, niin siltikin puolet jää hyödyntämättä. Niin joku tämmöinen ratkaisu tässä tarvitaan ja me uskotaan, että jos me alueella käytetään se energia, niin se on se paras ratkaisu noilla teollisuusalueilla. Ja sitten jos sitä osassa tehdään vetyä ja siirretään johonkin, niin sitten sen energian siirtämiseen se vetyputki tietenkin on jos isompi vetyputki vastaa 15 Fingridin 400, niin se on varmasti lopulta teknillisesti taloudellisempi ratkaisu siirtää se energia sitä kautta. Mutta ennen kaikkea pyritään tekemään sitä alueella vetyä ja jatkojalostamaan näillä teollisuusalueilla. Eli meillä on nyt tulossa esimerkiksi Nivalaan Suomen suurin biokaasulaitos. Se on pitkällä jo se suunnittelu meneillä ja se voi hyödyntää sitten myös vetyä, eli siitä tuotettavaa biopolttoainetta, niin sitä voidaan puustata sitten vedyllä ja samoin myös biokaasulaitos tuottaa sitä biogeenistä hiilidioksidia, jota voidaan tuossa vedyn valmistuksessa käyttää, eli että ne tukevat toisiaan. Samoin siihen rinnalle meillä ollaan jo suunniteltu kemian teollisuusalue, johon voidaan sitten sijoittaa vaikka palanotetehtaita, ammoniakin valmistusta tai jotain muuta. Biotuotetehtaita on suunnitteilla muitakin ja nekin tuottaa sitä biogeenistä hiilidioksidia. Ja kun nämä kaikki toimijat sitten sillä teollisuusalueella kytketään vetyverkkoon, niin se sitten takaa niille toimijoille, jotka haluaa tasaisesti sitä vetyä omaa tuotantoonsa tai toisaalta tuottaa siihen vetyverkkoon, niin se takaa sitten sille investoinnille niin kuin paremmat edellytykset. Eli näin kaupungin näkökulmasta, niin tältä tämä tulee näyttämään sitten tässä ihan lähitulevaisuudessa. Joo, siinäpä lyhyesti tämmöinen meidän alueellisen toimija, joka toimii nyt, me ollaan tämmöinen niin kuin Norja-organisaatio, eli että tehdään niin kuin projektiluontoisesti meidän kaupungille töitä ja pyritään niin kuin edistämään näitä asioita. Ja tämä on niin kuin, nyt meillä on noussut tämmöiseksi fokusalueeksi ja nähdään, että tässä nyt on niin kuin meidän alueen näkökulmasta niin kuin rakentumassa sitten se tulevaisuuden niin kuin, uusi tulevaisuus, että muuten tämmöiset teollistuneet maaseutualueet on tietenkin haasteellisen paikan edessä, niin kuin on varmasti kaikilla tiedossa, että väkiluku on vähän vähentymässä ja sillä tavalla tuommoiset uudet avaukset ovat tarpeen ja se, että tuotetaan tuulivoimaa ja saadaan siitä verotuloja kaupunkiin, se on niin kuin hyvä alku, mutta se ei vielä työllistä hirveästi, mutta tämä sen uusiutuvan energian hyödyntäminen sitten alueella eri muodoissa, niin se on vasta sitten se
varsinainen juttu. Joo, kiitoksia. Kiitos Toni. Toni, otetaanko tuossa vielä muutama kysymys? Näkyykö sitä, tämä kuva kyllä pysäyttää, että kun tämä on niin kuin, teille tämä näyttäytyy tältä ja varmaan aika monellekin paikkakunnalle tämä näyttäytyy tältä ja tuossa on varmaan, uskoisin, että monet löytää itsensä. Ja tämä on ehkä itselle hieno juttu tässä puhtaassa kasvussa, kun monet trendit, niin kuin Toni sanoit, että niin kuin tämmöinen kaupungistuminen ja muu, niin johtaa siihen, että metropolit, onko ne megaluokan metropoleja vai tämmöisiä Pohjolan tasoisia metropoleja kuin pääkaupunkiseutu, ne varmaan kaupungistuu ja kasvaa. Siellä on niin kuin näkymä, trendit selkeä. Mutta puhdas kasvu näyttää siltä, että se on niin kuin pitkästä aikaa semmoinen, joka tuo niin kuin hajautuneesti kasvun elementtejä, työpaikkojen elementtejä, verotulojen elementtejä, niitä vaikka aluksi kuvaamani vaihtotase-elementtejä, niin eteenpäin, niin hienolta näyttää. Ja voi sanoa, että Nihakin-alue ja tiimit ja kunnat siellä on kyllä malliesimerkki, että tämä on vain esimerkillistä toimintaa, mitä me toivotaan, että meille taisi tulla melkein puhelimella ja jos ei faksilla, niin ovista ja ikkunoista yhteydenottoja, hyvää valmistelua työtä sitä alueellista, niin tätä me peräänkuulutamme, että tämä on niin kuin alueistoimijoista itsestä kiinni ja Cascadin tyyliset toimijat, vaikka me yritetään olla läsnä ja yhteistyössä näin, niin me voidaan vaan tukea sitä ja olla siinä. Ja mun mielestä aika hieno esityksen pidit, kun sä tiedät, että kohta me julkaistaan seuraava versio tästä reitityksestä, että sä oot varmaan niin kuin tulisella hiilillä, että kiertääkö sen koko alueen vai missä menee, niin yritetään päästä kohta eteenpäin, että päästään niihin, että ei tarvii jännettää. Mutta miten sanot, mitä tarvitaan vielä, että niin kuin tämä konkretisoituu? Tarvitaanko joku iso pamaus vai askel kerrallaan vai muuta? Että miten tämä muuttuu teidän alueella, 6 kunnan alueella todeksi tämä kuva, mikä tuolla taustalla on? Niin, tämä on tämmöinen munakana klassinen ilmiö, että jollain tavalla niin pitäisi saada nämä hanketoimijat uskomaan, että se verkko tulee sinne, jotta he panostaa siihen omaan hankekehitykseen ja tekee se seuraavan vaiheella, aloittaa sen suunnittelu. Ja sitten kun te uskotte, että ne on noin pitkällä tuossa suunnittelussa, niin te sitten alatte miettimään sen verkon rakentamista. Että en mä oikein näe muuta vaihtoehtoa kuin, että pyritään luomaan puolin toisin uskottavuuden illuusio ja pitämään sitä kiinni. Joo, ja se askel kerrallaan, niin se sitten suunnitelmat toteutuu. Ei välttämättä ihan sellaisena kuin on ajateltu, mutta jos ne fundamenttitekijät on siellä niin pitkällä aikavälillä. Me päästään sitten Sara ja Heli vastaamaan tuossa meidän osuudessa vähän tarkemmin, että mitä me tehdään tähän kokonaisuuteen. Meillä tuli muutamia yleisökysymyksiä tuossa, mutta taitaa olla myös enemmän sinne ehkä laajempiin, niin mä uskon, että me päästetään Toni nyt ratkaisee alueen ja kunnan ongelmia, niin sun ei tarvitse ratkaista valtakunnan ongelmia eikä Euroopan, mutta tärkeänä palansena te teette sillä alueella. Ja tässä on malliesimerkki, miten alueella kannattaa tehdä. Vielä aplodit Tonille ja Nihakille. Kiitos. Joo, tuolla. Toivottavasti mahdollisimman moneen somekanavaan lähti tuo kuva sitä mahdollisuudesta pähkinänkuoressa, mistä me puhutaan tuossa. Mutta mä itse koen, että nämä yritykset on kuitenkin se joka tämän puhtaan kasvun tai muutoksen tekee ja yksilöt. Nämä yritykset luon tämän kokonaisuuden, tulevaisuuden muutoksen ja talouskasvun edellytykset. Ja mä näen, että talouskasvu takaa hyvinvointia ja turvallisuutta. Niin kuin yritys, niin kuin yhteiskunta, jos sulla on taloudellisesti hyvinvoiva tilanne, niin sä pystyt tekemään itse suhun vaikuttavia asioita. Tällä hetkellä tässä puhtaskasvussa haaste on tämä muutoksen skaala. Se vaatii niin kuin valtavasti pääomia, jotka sidotaan hyvin pitkäksi aikaa. Ja nämä suuret pääomat, ne etsii tuoton lisäksi usein
ennakoitavuutta ja kykyä hallita riskejä, jos tämä maailma ei menekään niiden skenaarioiden mukaan, mitä me ollaan nähty tai yhtiössä on pureuduttu. Ja nämä yritykset on aika tiukkoja näissä. Niiden pelikenttä on maailma toistaiseksi. Ne pyrkii löymään sieltä tarkalla seulalla niitä markkinoita, maita ja teknologioita, millä ne pystyy varmistamaan oman kasvunsa taloudellisen kestävyyden, että he pystyy sitten tuottavasti kehittämään liiketoimintoja. Antti Pohjoranta on seurannut tätä vetytalouden kehittymistä ja puhtaan kasvun kehittymistä Suomessa pitkään. Ja aina kun Antin nostoja kuuntelee ja hänen kanssaan kun keskustelee, niin ainakin tuntuu, että niiden painavien lauseiden välissä ja päälläkin on se realismi. Niin kuin yritystoiminnassa yleensä pitääkin olla. Tällä hetkellä Antti toimii teknologiavastaavana E-tehdasyhtiössä. Hän kertoo kohta lyhyesti, mitä E-tehdas tekee. Mutta Antille esitän kysymyksen, että miltä tämä Suomi ja vetytalous näyttäytyy juuri tällä hetkellä. Ja nyt kun ollaan tässä kahdestaan, niin voitko vähän kavereiden kesken sanoa, että mikä sun tämän hetken näkemys siitä on? Tervetuloa lavalle, Antti. Kiitos. Kiitos paljon. Mä en nyt tiedä, että ootko sä jäämässä vai et vai pitääkö vastata saman tien, Palaan kohta. Palataan tähän myöhemmin. Kiitos paljon kaikille läsnäolijoille mahdollisuudesta tulla puhumaan tänne ja kiitos Gasgridille kutsusta ja tilaisuuden järjestämisestä ja myös aiemmille puhujille erinomaisten asioiden esiin nostamisesta. Ja tuntuu, että mä oikeastaan vaan kertaan ne samat jutut tässä, mutta vähän eri näkökulmasta, tämmöisen hankekehitys-startupin näkökulmasta. Katsotaan, kumpi on väärä. No, ilmeisesti tähän suuntaan mennään. Eli E-tehdas. Tosiaan E-tehdas on yritys, jota mä edustan ja toimin siinä firmassa teknologiasta, tekniikasta ja suunnittelusta, paljon myös regulaatiosta vastaavana asiantuntijana. Me ollaan hyvin nuori firma, luultavasti kukaan teistä, jos siitä kuuluu aiemmin. Jos on, hieno homma, jos ette, tämän jälkeen tiedätte. Ja mulla on taustaa tutkimusmaailmasta, mutta myös teollisuudesta. Toimin 30 vuotta Nesteellä näissä samoissa hommissa aiemmin ja nyt sitten tämmöisen pienen firman puitteissa samoja juttuja. Sillä lailla meritoitunut tässä vetybisneksessä on, että yhtään euroa en ole vielä vedyllä liiketoimintaa tehnyt, että silleen pienellä disclaimerilla totta kai tämä puheenvuoro. Parhaani tein, laitoin kauluspaidan päälle, että sillä mennään. E-tehdas on sähköjalostusyhtiö. Suomessa puhutaan paljon Power to X:stä, mutta me puhutaan sähköjalostuksesta. Ja se tarkoittaa kutakuinkin samaa asiaa. Mutta siinä on se viesti, että jalostamalla sähköä muihin muotoihin, sen sähkön energia ja arvo voidaan viedä muille markkinoille kuin sähkömarkkinalle. Ja tämä on se, mitä me halutaan tehdä. Tämä viesti ja tämä funktio linkittyy tuohon meidän synty-ideaan, josta seuraavaksi vähän. Tässä esityksessä ei ole mitään E-tehtaan hankeportfolion läpikäyntiä, mutta sen verran mä mainitsen, koska se ehkä kiinnostaa, että meillä on nyt 3 hanketta tai tämmöistä aluevarausta tehtynä, joista 2 on julkisia Simossa ja Lappeenrannassa, ja nämä etenee mainiosti. Meillä on aktiivinen asiakkaiden tai vedyn ostajien tai metaanin tai metanolin ostajien etsiminen päällä ja rahoituksen etsiminen päällä, että jos näissä asioissa voitte auttaa, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä. Samoin me hyvin kärkkäästi etsitään ja tehdään työtä sen eteen, että me saataisiin nämä suomalaiset biopohjaisen hiilidioksidin tuottajat meidän kanssa yhteistyöhön. Tämä on se, mitä me nyt tehdään ja siltä pohjalta puhutaan. E-tehtaalla me katsotaan tätä uusiutuvan energian tai uusiutuvan sähkön arvoketjua kokonaisuutena ja meidän syntyperä on tuolla ylävirrassa. E-tehdas on lähtenyt siitä kysymyksestä liikkeelle, jonka myrskyenergian, joka on tuuli- ja aurinkovoimakehittäjä, perusteet kysyy, että miten ihmeessä me kaikki tämä tuuli- ja aurinkosähkö saadaan kaupaksi, jota tänne Suomeen ollaan kehittämässä. Ja
sitten, että no jos sitä ei saa kaupaksi, niin kaikki se tuulen ja aurinkoenergian niin kuin hyvä jää saamatta. Kaikki se elinvoima, kaikki ne päästövähennykset, kaikki ne investoinnit ja muut. Et jotta tämä tuulivoimabisnes Suomessa voi kasvaa, niin paitsi uusia sähköverkkoja, joita ilman muuta tarvitaan, ja kaasuverkkoja, niin tarvitaan myös niin kuin kulutusta sille sähkölle, että se sähkö käytetään johonkin, joka luo lisäarvoa. Ja siitä tässä e-tehtaassa nyt on niin kuin laajasti ottaen kyse. Ja tämmöinen sähköjalostuksen arvoketju näyttää tietenkin äärimmäisen paljon monimutkaisemmalta, jos sitä yhtään zoomaa sisään, mutta noin karkeasti ottaen se on tässä. Ja se määrä sidosryhmiä ja osakkaita, joita siihen liittyy ympäriinsä, on aivan huikea, ja siihen palataan myöhemmin. Mutta kuinka tämä kaikki tehdään ja miten siinä niin kuin hankekehittäjät, e-tehdas tässä nyt esimerkkinä, mutta muut suomalaiset, jotka varmasti on itse asiassa monet meitä edelläkin tässä, onnistuu. Ja miten erityisesti isossa mittakaavassa, joka on se e-tehtaan pointti, me yritetään löytää niin kuin satojen megawattien hankkeita vähintään, että saadaan oikeasti energiamaailman mittakaavan bisnestä tästä aikaan, niin miten se on tehtävissä. Onnistumisen edellytykset hankekehittäjille siihen on pitkälti ihan samat kuin ne, millä Suomikin tässä uusiutuvan sähkön bisneksessä globaalisti kilpailee. Suomalaiset vetyfirmat ja sähköjalostusfirmat ja vetyjalosteiden tekijät, niin niiden vahvuudet on ihan samoja kuin ne, mitkä on niitä Suomen vahvuuksia. No se menee toisinkin päin, että tietysti Suomen vahvuuksia ja Suomi onnistuu vain, jos nämä firmat onnistuu, jos ne hankkeet onnistuu, jos me oikeasti saadaan ne tehtaat toimimaan. Ja jotta se ylipäätään on mahdollista, niin kuin kaikkeen liiketoimintaan me tarvitaan jo kysyntä. Ja se nyt näyttäisi olevan muodostumassa. Tuossa on IEA:n arvio siitä, että miten tämä maailma pitää mullistua tuossa muutaman vuoden sisällä, jotta me tämmöiseen nollapäästöskenaarioon jossain vaiheessa päästään. No tapahtuuko näin? Jokainen voi olla siitä jotain mieltä. Mutta niin jo tehtyjen päätösten valossa, jota nyt on tässä historiallisessa turbulenssissa jonkin verran saatu aikaiseksi, niin suunta on oikea, joskin ehkä hitaahko etenemistauti, mutta kuitenkin tuommoinen vajaa 10 miljoonaa tonnia uusiutuvalle tai puhtaalle vedylle kysyntää jo päätetty saada aikaiseksi. Niin se luo jonkinlaisen indikaation siitä, että kyllä tästä nyt vielä pyörä lähtee pyörimään ja me saadaan tämä bisnes liikkeelle. Ja tietenkin näin pitää olla, koska ilman sitä kysyntää ei tietenkään tulisi kauppaa eikä mitään näitä investointeja toteutus. No kun se kysyntä sitten toteutuu tai on toteutunut, toteutuu vapaaehtoisena tai poliittisesti päätettynä, miten ikinä, niin silloin Suomella on mahtavat mahdollisuudet pärjätä siinä kilpailussa. Eikä näitä nyt tarvitse kerrata. Kovin syvällisesti käydään ihan lyhyesti läpi. Ylipäätään Suomeen mahtuu uutta uusiutuvan sähkön tuotantoa, toisin kuin moneen muuhun paikkaan. Meillä on paljon maapinta-alaa vapaana, jonne esimerkiksi tuuli- ja aurinkovoiman rakentaminen on kustannustehokasta. Jos Suomeen rakentaisi yhtä monta tuulimyllyä per 4 kilometriä kuin Saksassa on, niin meille mahtuisi vajaa 50 gigawattia uutta tuulisähköä. Niin kuin ihan vaan turbiinitiheyden perusteella laskettuna. Ja se oli, muistaakseni Fingridillä se oli reilu 20 gigawattia se tuulisähköportfolio tuonne 35 mennessä. Varaa rakentaa löytyy siitä osin. Sitten jos tänne tehdään tuulisähköä tai aurinkosähköä, niin se on todennäköisesti erittäin kustannuskilpailukykyistä. Suomessa on Euroopan halvin sähkö, meillä on erittäin hyvä sähköverkko, meillä on hyvät tieverkot, halpaa rakentaa sinne, meillä on yhteistyökykyiset kunnat, maanomistajille insentiivit saada näitä rakennettua ja meillä on yksi hinta-alue koko maan yli. Ja sitten mikäli se vedynjalostaja tai vedyntekijä tai vedynjalostaja ei sitä tuulisähköä pysty hyödyntämään, niin jos se ottaa sieltä verkostosta ihan tavallista verkkosähköä, niin sekin on tosi puhdasta jo, jolloin niin kuin tuotteen arvo ei välttämättä saman tien kärsi. Kaikki nämä edut sataa sen vedyntuottajan tai vetyjalosteen tekijän kustannustehokkuuden laariin. Uniikkina tai likipitäen uniikkina erottumismahdollisuus Suomessa on tietenkin tämä globaalistikin niin kuin poikkeuksellisen hyvä biogeenisen tai biopohjaisen hiilidioksidin tuotanto. Kaikki tämä hiilidioksidi, mitä nykyään taivaalle lasketaan, ei tietenkään ole tuosta noin vaan nyt otettavissa, mutta se kuitenkin täällä on ja sitä tehdään pistemäisissä suurimääräisissä lähteissä ja se ei ole niin kuin
sen isompi juttu kuin voi rakentaa talteuttolaitos ja tehdä se, kun taas jossain muussa paikassa ei tämmöistä tuotantoa ole, että siellä oikeasti tätä raaka-ainetta olisi saatavilla. Ja nyt tietenkin tämä on yksi asia, jota meidän kaltaisten toimijoiden hankkeiden onnistuminen vaatii, että tämä resurssi saadaan käyttöön. Katsotaan, miten siihen voidaan päästä. Haasteitakin tietenkin on, ja kun nyt mulla on tämä pyörinyt, joku on ehkä saanut nähdäkin nämä 2 kuvaa aiemmin, mutta tämä ajatus on paljon pyörinyt mun päässä, niin haluan sen nytkin tässä näyttää, koska tämä linkittyy niihin verkkoihin niin tiiviisti, että jos näitä 2 kuvaa katsoo, niin näkee, että se uusiutuvan sähkön tuotanto selvästi painottuu tuonne pohjoiseen, kun taas niin kuin historiallisesta syystä tämä meidän uusiutuvan hiilidioksidin tuotanto on täällä etelässä tai kaakossa. Ja sähköä siirretään koko ajan etelään paljon, mikä on totta kai hiton hyvä homma, mutta että voisiko sitä sähkön kulutusta saada tuonne pohjoiseen, jos sitä hiilidioksidia olisi saatavilla siellä pohjoisessa paremmin jossain vaiheessa kuin ehkä nykyään on. Ihan vaan tällaisena spekulatiivisena heittona. No sitten kohti loppuhuipennusta. Jotta tämä niin kuin koskaan konkretisoituu puheista teoiksi, niin me tarvitaan näitä hankkeita. Se hanke on se sana, joka Suomessa kuvaa sitä, että jotain tapahtuu. Ja ei riitä, että niitä on 1 tai 2, vaan niitä tarvitaan ihan hirveästi. Tosi monia, että riittää jokaiselle kaupungille ja kunnalle kyllä hankkeita, jos halutaan tästä niin kuin tehdä energiamaailman mittakaavan bisnestä. Ja jokaisen niistä hankkeista tarvitaan ihan hirveä määrä toimijoita. Et mä just tässä tilitin jollekin kahvipöydässä, että miten vaikea on mennä, kun meet myymään vetybisnestä, vetyprojektia tai sitä vetyä, niin sen sijaan, että sanot, että hei, että vuokraappa tästä elokuva, siinä on Tom Cruise pääosassa, niin pitää selittää kaikki siitä, että mistä se tuulisähkö tulee ja mihin se sijoittuu se laitos ja mistä saat vedet ja miten jäähdytät ja okei, kuka maksaa kaiken, kuka lainottaa, ketä on mukana. Ihan hirveä määrä toimijoita tämmöisen yksinkertaisen hankkeen ympärillä. Ja lähtien sähköstä, sähkön siirrosta, vedestä, logistisista ratkaisuista niin raaka-aineille, joita voi olla sitten se sähkö, vesi, hiilidioksidi, kuin tuotteille, joita voi olla vety, metaani, metanoli, sen jalosteet, kuin sitten niin kuin hyödykkeille, typpi, happi, vesi, ilmat, muut, ja sitten kaikille muulle, työntekijät, kaikki nämä. Tämmöistä normaalia tehdastoimintaa oikeastaan. Ja sitten loppukädessä tarvitaan vielä tosi iso joukko semmoisia epäsuorasti niin kuin fyysisesti asiaan vaikuttavia tekijöitä, kuten asiakkaita tai rahoittajia. Et se on hurjan laaja se porukka, mikä näihin hankkeisiin liittyy. Siis hirviseuroista globaalisti toimiviin suuriin rahoittajiin tai kemikaalitukkureihin. Ja aiemmissakin esityksissä varmaan jokaisessa on mainittu yhteistyö on tietenkin se avain, joka tämän homman saa toimimaan ja millä ne tahot saadaan paiskaamaan kättä samaan aikaan. Ja yhteistyö ei ole koskaan helppoa, tai joskus se on tosi helppoa, mutta useimmiten se on aika semmoista pihtisynnyttämistä. Mutta siinä siirtoverkot on aivan avainasemassa. Aika hienolla aasinsillalla tähän niin kuin illan aiheeseen. Siirtoverkot on kuitenkin se juttu, jota niin kuin moni ei varmaan mieti sitä, mutta vaikka kaukolämpöverkot tai sähköverkot, niin ne mahdollistaa sen, että vaikka niin kuin sähkön tuottaja ja kuluttaja tekee yhteistyötä ilman, että ne on samaan aikaan samassa paikassa. Olisi se aika vaikeaa, jos minun pitäisi mennä kännykkä lataamaan tuonne niin Vuosaaren voimalla niin generaattorin napoihin. Sitä ne verkot tekee. Kaukolämpöverkot, niin ei sitä lämpöä tarvitse tuottaa. Jokaisen omakotitalon ei tarvitse kuluttaa yhden voimalan verran lämpöä, että se niin kuin pysyy lämpimänä. Tai toisinpäin, jokainen voimala ei tarvitse olla omakotitalon kokoinen tai kerrostalon kokoinen, vaan se voidaan kapasiteetti jakaa joustavasti ja hyödyntää joustavasti, kun meillä on verkko. Ja ihan vastaavasti, niin kuin jos nyt puhelinverkkoa ei olisi, niin meidän pitäisi kokoontua aina tällä lailla samaan huoneeseen. Varmaan just tämmöinen määrä pitäisi olla niin kuin porukkaa yhden Power to X-projektin niin kuin tämmöisessä niin kuin kick-offissa, jos niin kuin kaikki pitäisi olla samassa paikkaa. Mutta kun meillä on tietoverkot ja Teams, niin ei tarvitse. Ja sitten vielä kun ollaan eri aikavyöhykkeillä, niin
tämä homma onnistuu. Siirtoverkkojen niin kuin merkitystä tällaisille suuren kokoluokan power-to-x ja vetyhankkeille ei voi millään lailla vähätellä. Ne rinnastuu täysin minkä vaan muun verkon, kaasun siirtoverkkojen merkitys rinnastuu minkä vaan muun verkon merkitykseen. Ne vie tämän liiketoiminnan mahdollisuudet seuraavalle tasolle mittakaavassa ja joustavuudessa. Ne vähentää sitä vastapuoliriskiä tai ne vähentää tämmöisen business casein alttiutta erilaisille häiriöille, kun meillä voi olla suojattuja hankinta- tai tuotanto- tai toimitusreittejä tai vaihtoehtoja. Ja tämä tietenkin alentaa rahoituskustannuksia kaikille hankkeille ja sitä myöten sitten tuotannon kustannuksia. Ja se tekee ylipäätään rahoittajille houkuttelevammaksi lähteä tällaisiin hankkeisiin, mikäli ne ei nojaa yksittäisten toimijoiden vastavuoroisuuteen pelkästään, vaan siinä on taustalla tämmöinen monipuolisempi verkkosysteemi, verkkoekosysteemi, millä sitä nimittäisi. Jotta tämä kaikki onnistuu, jälleen palaan siihen yhteistyön mantraan. Tämä on ihan tehtävissä. Me voidaan ihan hyvin saada tästä Suomen mahtavasta uusiutuvan sähkön resurssista Suomelle uusi iso teollisuuden ala. Ihan energiamaailman mittakaavan teollisuuden ala, kun se vaan hoidetaan huolella ja yhdessä. Ja Suomessa, niin kuin Gasgrid ja Fingrid on hyvin osoittaneet, niin meillä on yhteistyöhön taitoa ja halua. Tehdään tämä yhdessä. Kiitos. Oliko evankeliumia? Kiitos Antti, aika hyviä nostoja. Mä otan täältä muutaman kuulijakysymyksen yleisöstä. Yksi aika monella, kun lukee uutisia, ne tulee paljon tämmöisiä, että hankkeita perutaan varmasti monelle mieleen. Toki samalla sivulla on aika usein myös hankkeita päätetään. Eli kannattaa lukea myös se toinenkin puoli, mutta miten kuvasit, että miltä tämä näyttää niin kuin sinun yritysihmisen näkökulmasta, että mikä on se todellisuus ja mitkä ne niin kuin tekee, että onko sitten tässä todellisuudessa, mikä ikinä se onkaan, niin onko Suomi miten hyvin positioitu? Joo, 2 kysymystä. Miltä tämä hankkeiden niin kuin pipeline ja elinkaari tällä hetkellä näyttää, niin olet ihan oikeassa siinä, että tosiaan aika paljon sellaisia surullisia ja harmittavia uutisia itsellekin henkilökohtaisesti on tullut tässä viime vuoden sisällä hankerintamalta, mutta sen varjoon on jäänyt, niin kuin olet todennut, että aika paljon uusiakin hankkeita on lähtenyt käyntiin. Ja just tuossa, vitsi kun en nyt saa päähäni, mutta semmoista uutiskoostetta, joka päivittäin sähköpostiin pullahtaa, niin luin eilen tai toissapäivänä, siinä oli tämä Kauppalehden otsikko, että onpa surullista näin, mutta sitten siinä oli alla 3 tämmöistä uuden hankkeen lähtöä, että on Kirrisantaa, on Raumalla Norski Fuelia ja sitten tuli Tampereellekin taas Rengasille rahaa ja tällä lailla näin, että niin kuin, en mä niin kuin yhtään pessimistisesti tähän suhtaudu, mutta totta on, että uutisissa nämä negatiiviset valtaa kyllä nyt sen. Ja se on ehkä sellainen, niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, peräaalto, joka lyö siitä, että Suomessakin lähdettiin aika niin kuin hyvällä etukenolla liikenteeseen silloin 20-luvun taitteessa ensimmäisten joukossa isoilla hankkeilla ja rohkeasti toteuttamaan. Ja nyt sitten niin kuin joudutaan ehkä vähän oppirahoja niistä maksamaan ja vetämään henkeä, mutta ollaan paljon viisaampia kuin ne, jotka ei lähtenyt ollenkaan silloin. Että virheistä oppii ja ne on vaan askeleita matkalla menestykseen. Joo, meilläkin nähdään aika lailla samalla tavalla. Me ollaan niin kuin jo varmaan 3-4 vuotta tehty koko ajan erilaisia selvityksiä sekä itse että käytetty niin kuin erityyppisiä erittäin asiantuntevia kotimaisia ja globaaleja tahoja. Niitä on meillä koko ajan meneillään ja toki ne tavoitteet on ollut kovin korkealla ja osa niistä tavoitteista on ollut hyvinkin tavoitteellisia, sinne potentiaaliin nojaavia. Mutta kun yrittää perata, että missä ne investointikynnys esimerkiksi Euroopassa täyttyy
regulaation tai muun tekijän kautta, niin kyllä sieltä todella isoja kasvulukuja on nähtävissä jo tuleville vuosille. Mutta se ei ole varmaan helppoa, että pitää käydä etsimässä se kysyntä sieltä oikeasta paikasta oikeaan aikaan. Joo, tähän jos saan sen verran kommentoida, niin se on totta, että se ei ole helppoa ja semmoinen niin kuin ilmapiiri tuntuu olevan nyt siirtynyt siihen, niin kuin oma ohut kosketuspinta, niin sen pohjalta tämän sanon, että nyt oikeasti haluttaisiin niin kuin mennä tähän energiamaailman volyymiin. Haluttaisiin, että ne hankkeet olisi isoja ja tulisi tankkerillisia metanolia ja tehtäisiin oikeasti lentokoneisiin riittäviä määriä polttoaineita. Ja silloinhan ne rahamäärät kasvaa aivan hurjiksi. Se ei ole kyse siitä, että se raha ei siellä maailmalla riittäisi, mutta jotta se raha saadaan liikkeelle, niin sen hankkeen ja sen toteutuksen pitää olla tosi paljon uskottavampi kuin mitä niin kuin 10 miljoonissa liikkuvia hankkeiden budjetilta tarvii ehkä olla. Et se hitaus ja se kynnys siihen viimeisen leiman lyömiseen on tietenkin aika paljon korkeampi sitten näissä. Onko tässä käymässä vähän sama, mikä esimerkiksi tuulivoimassa kävi, että ensimmäiset hankkeet oli matalia ja pienen megawattimäärän ja niitä tehtiin muutama 3-5 myllyä aina kohteeseen ja nyt sitten teknologian kehittymisen kautta ja monen muun kehittymisen kautta niin ollaan aidosti niin kuin teollisessa mittakaavassa ja samalla se rahamääräkin on, että onko tässä nähtävissä ehkä tämmöistä kehityskaarta, kun tämä on ehkä huomattavasti kompleksisempaa kuin tuulivoima pelkästään, niin kuin, mitä näytit kuvaa tuossa. Se on just näin. Mä luulen, että se toive on tämä, että kun tuulivoimassa ja aurinkovoimassakin mennään jo gigawateissa, niin miksei tässä. Ja toisaalta onhan se ihan hyvin perusteltukin, että jos me oikeasti halutaan tämä muutos saada aikaan, niin sen koko luokan pitää olla iso. Ja sitten toivotaan näin, mutta sitten se tekninen valmius lähteä toteuttamaan ja oikeasti rakentaa sitten niitä isoja laitoksia on tietenkin ehkä vähän jäljessä tuuli- ja aurinkovoimaa. Tuolla ensinnäkin erinomaisesti, että tulee kysymyksiä tuonne chattiin. Näköjään, että alueet ovat vastanneet huutoon, että siellä tulee Nihakille kovaa kirittäjää siellä, että muitakin hyviä esimerkkejä nousee, että ollaan saatu just niitä aikaista liikettä. Mutta tuolla tulee myös tuosta niin kuin metaanista. Miten tämä nyt, voitko vielä vähän selventää jollekin, että puhuttiin vedystä ja nyt puhutaan metaanista ja E-tehtaasta ja muuta. Ja täällä tulee tämmöinen, että kun vety yhdistetään CO2 hiilidioksidiin ja tehdään biogeenistä metaaniin, päästään nopeimmin käytännön hyötyihin. Ja mitä tämmöiseen kommenttiin vastaista? Joo, se on hyvin semmoinen houkutteleva ratkaisu. Tosiaan ottaa biogeenistä hiilidioksidia, ottaa uusiutuvaa vetyä ja tehdä niistä sit synteettistä metaania, joka on melkein sama asia kuin nykyinen maakaasu, joka on, en mä tiedä, korjaus on väärässä, mutta Euroopan käytetyin hyödyke tai jotain tällaista. Keskeisiä hyödykkeitä. Joo, jota siis talot lämpiää, teolliset prosessit lämpiää, leipomoiden uunit, muut vastaavat. Kaikki käyttää tätä maakaasua nykyään, jonka sitten päästöt hyvin tunnetaan, niin että jos se sitten korvattaisiin tällaisella synteettisellä metaanilla, niin ei tarvitsisi mitään vaihtaa missään. Kaikki laitteet toimii kuten ennenkin. Laskussa vaan näkyy pikkuinen ero. Niin se olisi silleen houkutteleva teknisesti vaihtoehto, mutta sille on tietysti vähän hankala löytää tällä hetkellä kysyntää liikennesektorin ulkopuolelta. Maakaasuautoja, biokaasuautoja ja laivoja tietenkin on LNG:llä kulkevia, mutta sitten mikä siellä sitten on maksuvalmiusasia erikseen. Että sanoisin, että tämä on tämmöinen teknisesti erittäin hyvä ja houkutteleva aihe, jota mekin paljon selvitetään, mutta siihen niin kuin, se on silleen ristiriitaisessa paineesta yhtäältä niin kuin ympäristöpuolelta, kaikki tietää metaanivuodot ja näin päin pois, on helposti kumoaa sen ympäristöhyödyn, joka hiilidioksidipäästöjen vähentämistä voidaan saada, jos siirtolinjat ei todella ole tiiviitä. Sitten taas toisaalta, niin kun ylipäätään polttamisesta haluttaisiin eroon, haluttaisiin, että yhteiskunta sähköistyy, niin onko se sitten kestävä ratkaisu siirtyä käyttämään synteettistä metaania sitten, mikäli vaihtoehtoja on. Et siihen liittyy tämmöisiä kysymyksiä, jotka vähän hidastaa sen niin kuin läpimurtoa. Eli oikeassa käyttötarkoituksessa myös tulevaisuudessa sillä voisi olla osa ratkaisua. Niin, kyllä. Mä näkisin, että se voisi olla hyvinkin hyvä vaihtoehto esimerkiksi synteettisen tai biokaasupolttoaineen, liikennepolttoaineen korvaamiseen, jos biokaasu ei enää saatavuus alkaa tulla vastaan, saatavuusrajat. Kyllä. Eli haetaan tuosta monikäyttöisyyttä, turvaa, joustavuutta, näitä elementtejä sieltä. Ja sitten se oma tämmöinen
suosikkini ehkä sille synteettiselle metaanille on energian varastointi. Että se on kuitenkin, me osataan varastoida metaania tosi hyvin. Euroopasta löytyy maaluolia, Suomenkin voitaisiin rakentaa tämmöisiä ainakin pienen tai keskikokoisen luokan kaasuvarastoja. Ja sitten se metaani on tunnettu ja kohtuullisen helposti varastoitavissa oleva kaasu, ja saataisiin tätä käyttövarmuutta ehkä sitten, jos se nyt ongelmaksi alkaa koitua. Eli taas tämä niin kuin, vähän niin kuin tämmöinen kilpailukyky, teknologiat ohjaa sitä, että missä on parasta käyttää mitäkin teknologiaa. Kyllä, joo. Niin luotetaan niihin markkinoihin ja kykyyn ratkaista. Hei, annetaan vielä isot aplodit Antille nyt tästä. Kiitos. Tässä on Gasgrid saanut haastetta mutta myös mahdollisuuksia. Ja mulla on ilo kutsua tässä kohtaa lavalle Sara Kärki ja Heli Virkki kertomaan sitten, että miten Gasgrid osaltansa yhteistyössä vastaa näihin haasteisiin. Sara ja Heli on ollut mukana monen eri uuden teknologian ja markkinan kehityksessä ja erilaisissa yhteistyö- ja konsorttiohankkeissa. Aika harvoin heitä näkee siellä toimistolla, kun mennään Eurooppaan tai alueelle ja asiakkaiden ja kumppaneiden kanssa käydään keskusteluja. Mutta se on sitä meidän jokapäiväistä työtä, mitä meidän organisaatio tekee. Ja ehkä pidemmittä puheitta tässä, kun on sen verran painavaa asiaa, niin kutsun Saran ja Helin lavalle. Tervetuloa. Kiitos Olli ja hyvää iltapäivää minunkin puolesta. Ja, tässä on ollut erinomaisia puheenvuoroja ja nostoja tässä iltapäivän aikana. Me Helin kanssa kuuluttiin siihen joukkoon, joka nosti kätensä siinä Tech Boom äänestyksen yhteydessä ja sen niin kuin, mihinkä maailma on menossa, niin siihen suuntaan uskotaan. Ja me tullaan tänään nyt avaamaan sitä vähän, että mille Gasgridin suunnitelmat näyttää nyt tästä eteenpäin. Sen lisäksi myöskin meidän näkökulmaa siihen, miten markkinat kehittyy, mille hankekehitys näyttää meidän suunnasta ja sitten vielä ihan konkreettisesti tavallaan etenemisaskelia siitä, että miten lähdetään tätä alueellista yhteistyötä viemään eteenpäin. Katsotaan, osataanko painaa oikeaan suuntaan. Yes. Eli nyt ehkä pienenä kertauksena kuitenkin vielä, vaikka näistä hyvistä menestystekijöistä on ollut jo puhetta eri esitysten yhteydessä, niin tässä nyt vielä niin kuin kertauksena kansainvälisen investorin näkökulmasta, että mitkä on ne menestystekijät vetyinvestoinneille tai vetyarvoketjuinvestoinneille. Ja täällä nousee ne samat tekijät, mitä on mainittu aikaisemmissa esityksissä, eli uusiutuvan sähkön saatavuus, sen kilpailukykyinen hinta, toimiva ja vakaa sähköverkko, paikallinen infrastruktuuri tuli hyvin vahvasti läpi Nihakin esityksessä ja vakaa toimintaympäristö. Teknologiasta on ollut puhetta. Me ollaan aika edelläkävijöitä Suomessa, suomalaiset yritykset erilaisten uusien ratkaisujen käyttöönotossa. Lempiesimerkkini on kaukolämpö entisestä elämästä. Tämähän on ihan ufoa teknologiaa monessa Euroopan maassa. Ajatellaan, että tämä on nyt sektori-integraation huippua, kun meillä se on ollut kymmeniä vuosia käytössä. Ja sitten puhutaan näistä digitaalisista ratkaisuista, automaatiosta ja kaikesta muusta, mitä me osataan hyödyntää hienosti. Myöskin korkea koulutustaso löytyy meidän työntekijöiltä Suomessa tai työvoimalta ja tämä merkittävä biogeenisen hiilidioksidin saatavuus. Antti äsken mainitsi, että tämä ei ole ihan silleen Tom Cruise-leffan myyntiä, tämä vetytaloushomma, eli nämä asiakassitoumukset on ehkä se vielä, missä täytyy Suomen viedä omaa maakuvaa eteenpäin ja saada sitä omaa näkyvyyttä vietyä eteenpäin.
Ja nämä viimeaikaiset uutiset tosiaan, mihinkä tässäkin viitattiin, niin on ollut vähän niin kuin pessimistisiä, mutta meidän suuntaan ehkä tässä nyt se kertaus tuosta Antin mainitsemasta listasta, että mitä kaikkia hankkeita ja positiivisia rahoitusuutisia muun muassa on ollut. On e-polttoainehankeuutisia ja e-metaaniuutisia, CO2-talteenottoa, rahoitusuutisia ja niin poispäin. Eli positiiviselta näyttää. Ja itse asiassa meidän suuntaan, kun me katsotaan sitten vielä tätä niin kuin meille toimijoiden indikoimia vedyn tuotanto- ja kulutuslukuja, mitä toimijat meille kertoo halustaan liittyä vetyinfraan, koska haluaisivat liittyä ja minkälaisilla määrillä, niin myöskin ne luvut näyttää positiivisilta ja ne näyttää tältä. Ensimmäisen kerran julkistettiin nämä luvut noin vuosi sitten. Silloin oli tämmöiset luvut kuin 80 ja 20. Nyt ollaan vähän tarkennettu tätä jakoa 2030 ja 2040 osalta. Vedyn tuotanto 50 terawattituntia ja vedyn kulutus 20 terawattituntia vuodessa. Vuoteen 40 mennessä luvut nousee 95 terawattituntiin vuodessa ja 20 terawattituntiin kulutuksen osalta. Kulutuspuoli varmasti tässä tulee vielä kehittymään, niin kuin oikeastaan Tuomaskin sanoi, niin ensin tuotanto ja sitten rupeaa kulutuspuolikin ehkä reagoimaan, niin täällä me ehkä havaitaan tämä sama ilmiö ja tässä varmasti niin kuin tasapainoa rupeaa syntymään. Mutta ihan merkittävistä luvuista on kyse, että kun nämä on vielä vetynä, niin tämähän on enemmän kuin Suomen sähkön kulutus tänä päivänä. Ja no, tästä työllistävästä vaikutuksesta on ollut puhetta ja niistä hyödyistä alueelle. Tässä on nyt vetyklusterin strategiasta kalvo ja näitä on varmasti erilaisia laskelmia monet tehneet. Mekin ollaan näitä laskelmia tehty, mutta oleellista tässä on, että tämä on merkittävä työllistävä mahdollisuus, investointimahdollisuus, myöskin sitten, jos ajattelee sitä markkinaa, niin tämän valtavan uuden markkinan luomisen mahdollisuus Suomelle. Ja miten me nyt pyritään sitten tätä viemään eteenpäin, niin on infrastruktuurin avulla ja kehittämällä sitä infraa niin, että se maksimoi nämä kansantaloudelliset hyödyt, mutta tietysti myös hyödyt niille asiakkaille, jotka tähän markkinaan haluaa liittyä. Ja me kehitetään tätä infraa 3 eri tasolla. Täällä niin kuin kansainvälisellä tasolla Itämeren alueen yhteistyön kautta, kansallisen vetyverkon kehityksen tasolla, josta Heli kertoo ihan kohta tarkemmin, ja sitten myöskin alueellisen vetyverkon kehityksen tasolla. Ja oikeastaan pidemmittä puhetta, niin mä annan välillä puheenvuoron Helille. Joo, kiitos Sara. Eli puhutaan hetki nyt sitten seuraavaksi tästä kansallisen vetyverkon tai kansallisen vedyn siirtoinfrastruktuurin kehityksestä. Ja sehän on ottanut ihan mittavia edistysaskeleita tässä tämän kuluvan vuoden aikana. Eli viime huhtikuussa tai tämän vuoden huhtikuussa julkaistiin nämä ensimmäiset siirtoverkon reittiluonnokset. Tämä meidän aluekehitys on tässä ensimmäisen vaiheen suunnittelussa pohjautunut 2 eri tukijalkaan, eli tähän vetymarkkinakyselyyn, mistä nähtiin lukuja tuossa pari kalvoa sitten, ja sitten sidosryhmäkeskusteluihin yritysten ja alueiden kanssa. Anteeksi. Ja tämä vetymarkkinakysely ensinnäkin, se on nyt ollut 1,5 vuotta auki, tulee olemaan edelleen auki, ja sehän toimii meillä tällaisena hyvin fundamentaalisena väylänä tähän meidän reittisuunnitteluun, eli sitä kautta kerätään yrityksiltä ja hankekehittäjiltä luottamuksellisesti tietoa kehittyvistä hankkeista Suomessa ja miten vetyinvestoinnit menee eteenpäin. Ja sitä kautta ollaan nyt sitten tosiaan tuotettu nämä ensimmäiset reitit tai reittivaihtoehdot ja ne luonnokset silloin huhtikuussa, ja niitä lähdettiin sitten keskusteluttamaan pääasiallisesti kuntien maankäytön asiantuntijoiden kanssa, päättäjien kanssa ja myös yritysten kanssa. Ja siitä ollaan saatu palautetta runsain mitoin,
Ja sitä palautetta ollaan nyt sitten soveltuvin osin hyödynnetty tässä tarkennetussa reittisuunnitelmassa, mitä kohta päästään katsomaan. Näiden edellä mainittujen seikkojen lisäksi niin ollaan myöskin otettu huomioon energian tuotantomuodot ja niiden maantieteelliset sijainnit ja myöskin energiainfrastruktuurit, mukaan lukien biogeeninen hiilidioksidi, eli ne päästölähteet. Ja sitten myöskin esimerkiksi satamat, eli erilaiset logistiset yhteydet, jotka sitten ovatkin hyvin merkittäviä ja relevantteja sitten esimerkiksi vetytalouden lopputuotteiden logistiikassa. Ja oli ilahduttavaa nähdä tuossa Nihakin esitelmässä, täytyy sanoa ensinnäkin, että näitä ei olla mitenkään suunniteltu yhdessä, niin meillä on hyvin samantyyppinen lähestymistapa, miten me esitetään nyt tämä tarkennettu reitti, mutta oli ilahduttavaa nähdä, että ollaan lähestytty tätä asiaa hyvin samalla tavoin ja nähty, että nämä energiainfrastruktuurit ja tietyt kriittiset toiminnot, niin ne on keskeisiä tässä kaasuinfrasuunnittelussa. Eli jos katsotaan nyt vähän, että miltä tämä reittisuunnittelu ja sen perusteet näyttää kartalla ja millainen kerrosrakenne siitä syntyy. Eli ollaan katsottu koko Suomen osalta nyt sitten olemassa olevaa tuulihankekehitystä, sitten olemassa olevan sähköverkon sijaintia, biogeenisiä hiilidioksidilähteitä, mutta myöskin olemassa olevaa metaaniverkkoa, mikä on myöskin hyvin relevantti osa tässä kokonaisuudessa. Sitten myöskin raideliikenneverkkoa ja satamia. Ja tähän nyt sitten on yhdistetty se vetymarkkinakyselyn tämänhetkinen data, mikä on saatu vedyn tuotannosta ja kulutushankkeiden indikaatioista. Ja tämä on nyt sitten tuotu tällaisessa yhteismuodollisessa aggregoidussa muodossa tähän kartalle. Ja niin kuin sanoin, niin sit näistä lukuisista keskusteluista, mitä on käyty tässä tämän vuoden aikana eri sidosryhmien kanssa, niin ne palautteet on myöskin nyt sitten huomioitu parhaalla mahdollisella tavalla. Ja kun kaikki nämä asiat nyt sitten yhdistetään, niin ollaan saatu aikaiseksi seuraava tarkennettu reittiversio tästä ensimmäisen vaiheen vedyn siirtoverkon suunnitelmasta, ja se näyttää nyt sitten tältä. Eli tarkennettu ensimmäisen vaiheen siirtoverkon reitti, niin kuin näette, niin etelä-pohjoissuunnassa se kulkee karkeasti sanottuna Torniosta itäiselle Uudellemaalle. Ja tähän karttaan on nyt myöskin merkitty tällaisia jatkoselvitettäviä reittiosuuksia, joissa selvitetään vetyinvestointien mahdollisuuksia niin sanotun monikaasualustan tai monikaasuajattelun periaatteiden mukaisesti. Ja monikaasualustalla tarkoitetaan nyt sekä metaani- että vedynsiirtoverkon tuomia mahdollisuuksia, mutta ei myöskään unohdeta sitä biogeenistä hiilidioksidia ja miten se tulee liittymään tähän kaasujen infrastruktuuriin tulevaisuudessa. Eli esimerkinomaisesti hankkeet voivat siellä metaaniverkon varrella hyödyntää sitä metaani-infraa siinä lopputuotteiden logistiikassa, ja sitten taas hankkeet, jotka sijaitsevat lähempänä sitä vedynsiirtoinfrastruktuuria, niin pystyvät esimerkiksi hajauttamaan sitten vedyn tuotannon ja kulutuksen ja sitä kautta kehittää sitä omaa arvoketjuaan. Mutta lyhyesti sanottuna niin me nähdään hyvin keskeisenä, että kaikkia näitä kaasunsiirtoinfrastruktuureja kehitetään yhdessä ja yhtä aikaa. Ja se luo sen parhaan mahdollisen ja tehokkaimmin kehittyvän toimintaympäristön vetyinvestoinneille. Me myöskin halutaan edistää luvitusta alueilla mahdollisimman laajasti ja etupainotteisesti niin, että tulevaisuuden tarpeet tulisivat myös huomioitua hyvissä ajoin. Ja sen haluan vielä sanoa ennen kuin päästään Saran takaisin ääneen, että tämähän on nyt tosiaan ensimmäisen vaiheen suunnitelma.
Eli mitä tässä puhuttiin alueiden aktiivisuudesta ja alueiden roolista, niin tarkoitus on liittää ja laajentaa tätä siirtoverkkoa sitä mukaan, kun lisää siirtotarvetta ilmenee ja kun lisää hankekehitystä tulee sitten esiin alueiden ja toimijoiden kautta. Mutta ehkä Sara, sä voisit jatkaa siitä, että milläs aikataululla tämä kaikki nyt sitten on tarkoitus saada aikaiseksi? Yes, kiitos Heli. Tosiaan niin kun, tämä on nyt se runkoverkko, kansallinen runkoverkko näkökulma tähän kuvaan sen aikataulusta nyt sitten päivitystä. Eli nythän me ollaan jo useampi vuosi tehty selvityksiä ja analysoitu sitä, että mille tämä vetymarkkina tai vetylaitoksien kehitys, vetytalouden kehitys Suomessa näyttää, mikä sen potentiaali on ja sitten lähdetty miettimään myöskin, että miten se verkko voisi Suomeen kehittyä. Ja nyt ollaan sitten tämän aktiivisen niin kuin markkinakysely, asiakasdialogin, sidosryhmäkeskusteluiden, aluekeskusteluiden kautta päädytty tähän ensimmäisen niin kuin pääreitin etenemisaikatauluun. Ja tietysti työ tässä edelleen jatkuu, markkinaselvityksiä jatketaan ja asiakaskeskusteluita, aluekeskusteluita jatketaan. Samoin tätä markkinan kehitystä yhteistyössä asiakkaiden ja sidosryhmien kanssa jatketaan. Tähdätään kuitenkin siihen, että pystyttäisiin tekemään investointipäätöksiä ensimmäisistä putkisegmenteistä vuoden 2026 loppupuolella 2027 alkupuolella, jonka jälkeen sitten vaiheittain lähdettäisiin rakentamaan vetyverkkoa vuosikymmenen loppupuolella. Ja vielä me täsmennetään tässä seuraavassa teknisen suunnittelun ja selvitysten vaiheessa sitä, että mistä päin verkko lähtisi rakentumaan, mutta on äärimmäisen tärkeää tietysti, että ne alueet, joilla se kypsyys on korkeimmalla tasolla, niin sieltä sitten lähdetään liikenteeseen. Tavoitteena on se, että ensimmäiset osuudet olisivat tuolla vuosikymmenen vaihteessa 20-30-luvun alkupuolella valmiit ja sitten päästäisiin avaamaan markkinaa pikkuhiljaa sieltä ja yhdistämään näitä alueita toisiinsa. Ja Heli voisi vielä kertoa meille, että mitä tässä tapahtuu nyt sitten ihan lähitulevaisuudessa. Joo, ilman muuta. Eli nyt sitten kun tämä suunnittelu etenee, niin tämä ensimmäinen pääreitin siirtoyhteys, niin se reitti siirtyy nyt sitten YVA-ohjelmavaiheeseen tuossa ensi vuoden alkupuoliskolla. Ja tätä vaihetta edeltää kuitenkin vielä tämmöinen YVAa valmisteleva sidosryhmäkonsultaatio, joka on nyt sitten, tai tulee olemaan kohdennettu kaikille reitin varrella oleville kunnille. Ja se toteutetaan tässä näin 25 alkupuolella. Ja tällä kertaa me ollaan siis toteutettu tämmöinen ensimmäinen konsultaatio jo tässä tämän vuoden aikana, mutta tämä uusi konsultaatio tullaan nyt toteuttaa tällaisen karttapohjaisen sovelluksen kautta. Et pieni uudistus tähän toimintatapaan ollaan ottamassa käyttöön. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että tästä päivästä lähtien niin nämä alueelliset kartat, jotka nyt muodostuvat tästä kokonaisuudesta, tästä siirtoverkon kokonaisuudesta, niin ne tulee nyt avautumaan kaikille kunnille kommenteille. Eli tästä päivästä lähtien kunnat voivat antaa palautetta tästä uudesta siirtoverkon reitistä. Ja Gasgrid tulee käymään sitten palautteen läpikäymiseksi keskustelut jokaisen kunnan kanssa porrastetusti tuossa ensi vuoden alkupuolella ja niissä keskusteluissa sitten käydään läpi muun muassa sitä, että miten näitä palautteita ollaan voitu sitten huomioida siinä reittisuunnittelussa. Ja koska nämä palautteet ja muut keskustelut voivat vielä tuoda muutoksia tässä vaiheessa reittiin, niin tässä vaiheessa nämä kartat tulevat julkiseksi ainoastaan kunnille ja yrityksille. Yes. Ja samaan aikaan nyt sitten, kun tämä pääreitti siirtyy tuonne YVA-ohjelmavaiheeseen, niin sitten tosiaan
lähdetään kehittämään näitä alueita ja mahdollistamaan alueellisten liityntöjen kypsyyttä ja valmiutta sitten tähän runkoverkkoon liittämiseen. Ja se on nyt sitten myöskin se yksi niistä seuraavista isoista asioista, mitä me lähdetään edistämään Gasgridin puolesta, niitä yhteisneuvotteluita ja yhteishankkeita alueiden ja sitten laitostoimijoiden kanssa. Ja vähän ehkä muutama nosto tästä aluekehityksestä vielä, että tosiaan nämä alueiden ja laitosten liityntätarkastelut, niin ne tullaan toteuttamaan ensin tällaisen konseptointityön muodossa, ja tässä konseptointityössä tullaan tarkastelemaan erilaisia liityntävaihtoehtoja, antamaan niille erilaisia ratkaisuja, sitten selvittämään erilaisia liityntäreittejä yhdysputkille ja sitten myöskin tullaan tekemään ensimmäiset teknistaloudelliset arviot näistä liitynnöistä. Ja niin kuin usein jo korostettu, haluan vielä tuoda sen esiin kaikille, että toimijoilla on nyt tässä kohtaa edelleen hyvin iso rooli itse vaikuttaa siihen oman laitoksensa, hankkeensa, alueensa liittymistarkastelun aloituksen ajankohtaan. Että tässä oli aikaisemmin erinomainen alueellinen esimerkki siitä työstä, siitä suunnittelutyön kypsyyden tason nostamisesta, mitä tarvitaan, että voidaan sitten lähteä näihin tarkempiin teknisiin ja taloudellisiin tarkasteluihin, niin tällaista vastaavaa aktiivisuutta kyllä kovasti peräänkuulutamme ja arvostamme. Hyvä. Eli tässä nyt ehkä ihan pähkinänkuoressa se, miten asiat on kehittynyt. Ja vielä kertauksena taustalla näkyy siis tämä meidän päivitetty reittisuunnitelma tämän pääreitin osalta, runkoverkon reitin osalta. Tämän lisäksi lähdetään tosiaan konkreettisesti edistämään suunnittelua ja luvitusta tämän pääreitin osalta sekä sitten käynnistetään ne alueelliset keskustelut eri toimijoiden kanssa ja näiden alueiden ja laitosten liittämisen niin kuin näkökulmasta, miten ne liittyy tähän kansalliseen runkoverkkoon. Ja peräänkuulutetaan tosiaan tätä yhteistyötä, joka on tullut monessa esityksessä jo aikaisemminkin esiin. Me emme tee tätä yksin, vaan me tarvitsemme teitä tässä jatkossakin. Ja toivotaan teiltä aktiivisuutta. Kunnat, Heli laittaa teille postia tämän tilaisuuden jälkeen reittitiimin kanssa, eli niin sanotusti perästä kuuluu. Ja yrityksille vielä muistutuksena, markkinakysely on edelleen auki, se on se meidän pääinformaatiokanava, jonka kautta koostetaan tätä näkymää siitä, että miten laitoshankkeet etenevät Suomessa ja myöskin se, että mihinkä reitin tulisi sijoittua. Eli tämä palaute on äärimmäisen tärkeää. Ja me rakennetaan tätä vetyinfraa ja markkinaa asiakkaiden, markkinoiden ja yhteiskunnan tarpeisiin, niin kaikki aktiivisuus on todella tervetullutta. Kiitoksia. Nyt oli konkreettia, kiitos Sara ja Heli. Kun katsotaan Toniakin, niin on sen verran näitä vahvuuksia tuolla päällekkäin tuossa kohtaa, että mut oikein tulkitsen, niin 2 putkea tulee sieltä läheltä, eli taitaa olla sielläkin suunnalla ihan tyytyväistä toimintaa niin mitä ollaan jo tässä vaiheessa tehty, ja vauhti jatkuu, niin kuin ollaan tässä keskusteltu esityksien muodossa. Ja Antikin suunnalta sanoit vastapuoliriskin sanana, niin tuossa yhdessä keskustelussa, kun mietittiin, että missä liiketoiminnassa Gasgrid on toki siitä on mitä sanoin aluksi, mutta yksi semmoinen, mä koen, että me ollaan tämmöisen ennakointi- ja vastapuoliriskin vähentämisbisneksessä. Eli mitä paremmin me pystytään niin kuin auttaa ennakoidilla ja yhdistämällä niitä hyviä ominaisuuksia, vähentämällä toisen riskejä toisten kanssa, niin sitä paremmin me infrastruktuuriyhtiöt pärjäämme ja yhteistyössä. Ja mun mielestä tässä näkyy myös sitä kokonaisuutta hyvin. Pari ehkä tarkentavaa kysymystä, että tulee selväksi, että mä ehkä Helistä aloittaisin, että
Et miten sitten, jos nyt tuossa joku lukee, että mulla on laakso tässä lähellä tätä runkoverkkoa, mutta se ei mene mun tontin päältä, mitä mä yritän tulkita tuosta, niin onko peli menetetty? Ja sitten ehkä laajemminkin tuolla, että aika suuri osa Suomesta ei vielä ole tämän ensimmäisen vaiheen piirissä, niin onko heidänkin kannalta niin peli menetetty? No, peli ei ole menetetty kenenkään kannalta, se voidaan todeta ensimmäisenä. Ja tämän ison siirtoverkon tarkoitushan ei ole mennä jokaisen toimijan naapurista tai takapihalta. Sen niin kuin suunnitteluperusteet ovat erilaiset kuin sitten yhdysputkien tai alueverkkojen. Eli tosiaan näissä liityntäkeskusteluissa, liityntätarkasteluissa, mitä nyt sitten aloitetaan ensi vuonna, niin ne ovat juurikin nyt sitten niitä hankkeita ja foorumeita, missä toivotaan, että toimijat tulevat esiin, ilmoittautuvat, että nyt on niin kuin alueellinen valmius lähteä näihin keskusteluihin. Me toki tunnetaan ja tiedetään monia toimijoita jo tällä hetkellä, mutta tietenkin on varmasti myös esimerkiksi joitakin teollisuuspuistoja, joiden kannattaa sitten ottaa yhteyttä, jos emme ole vielä keskustelleet. Mutta näissä aluekeskusteluissa kyllä niin me tullaan käymään niitä tällaisten alueellisten esimerkiksi kehitysyhtiöiden tai tällaisten keskuspistetoimijoiden kanssa, jotka tuntevat kyllä alueiden toimijat, niin sitä kautta pääsee tähän suunnitteluun mukaan, nimenomaan tähän liityntäkeskusteluun. Ja mitä tulee näihin muihin alueisiin, nyt mainitsit Itä-, Pohjois- ja Keski-Suomen, niin me ollaan käynnistetty tässä kesän korvilla jo keskustelut myös näiden uusien alueiden kanssa, jotta ollaan päästy kartalle heidän lähtökohdistaan ja valmiuksistaan ja toiveistaan tulla sitten liitetyiksi tulevaisuudessa tähän vedyn siirron infran tähän verkostoon. Ja ne keskustelut on lähteneet kyllä hyvässä hengessä liikkeelle ja niitä on tarkoitus jatkaa. Ja niin kuin sanottu, niin kun siirtotarvetta on, kun hankekehitystä on, niin ilman muuta me liitämme alueita sitten sitä mukaan lisää tähän suunnitteluun. Joo, ja tehdään taustalla sitä niin kuin luvitusreititystyötä, koska se on sitä pitkäkestoista. Että siinä vaiheessa, kun vaikka synteettisen metanin tai synteettisen metanolin tuotteella tulee sitä, että hei, mä tarvitsenkin vaikka sen vetyverkon tai vetysähkön ja metaaniverkon siihen minun tontille, niin me oltaisiin mahdollisimman hyvin siinä vaiheessa jo niin sanotusti rakentamisvalmiudessa, että sit normaali rakentamisen toteutus ja suunnitteluaika ja sen riskit on että joka luo sitä investointiolosuhdetta, niin tämä on se ajatus meillä tässä että luodaan sitä ennakoitavuutta teille missä ikinä kohdassa oletkaan siinä puhtaan kasvun arvoketjussa. Tuossa paljon tulee viestiseinällä kysymyksiä ehkä, että no miksei tehdä vaan pelkkä metaaniverkko, että tarvitaanko sitä vetyverkkoa ja ehkä tässä ounastelen, että osa myös vähän monesti tulee kysymys, että miksi ei tehdä vain yksi verkko, jossa sitten menee metaania ja vetyä ja vaikka hiilidioksidia keskeisesti, miten Sara pystyisi tätä kommentoimaan? Ja nyt me ollaan puhuttu vedystä paljon, niin onko tämä pelkkä vety vai mitä tämä? Niin minkälaisia ajatuksia nämä kysymykset herättää? Kiitos Olli, hyvä kysymys. Ja ehkä nyt jos aloittaa siitä teknisestä näkökulmasta, niin nämä eri molekyylit on hyvä pitää eri putkissa, eli sen takia nyt ylipäätään mietitään metaaniverkon lisäksi vetyä, ja se on ollut se lähtökohta tässä, että me nähdään, että sillä vetymolekyylillä itsellään on niin kuin mahdollisuuksia löytää uusia markkinoita ja käyttökohteita, ja sen takia se on niin kuin omassa infrassaan hyvä pitää niin kuin, ja viedä sitä kehitystä eteenpäin. No, se, mihinkä Heli viittasi tässä aikaisemmin, on myöskin sitten tämä alueellinen tarkastelu, mikä lähtee käyntiin, ja eri alueilla mun mielestä erityisen hyvin näkyy Tonin esityksessä siinä hienossa loppukuvassa, missä kaikki nämä eri infrastruktuurit luo sen paikallisen ekosysteemin ja ne edellytykset niille investoinneille, niin me lähdetään myöskin tekemään tämmöistä vastaavaa tarkastelua yhteistyössä näiden alueiden
kanssa. Ja ei ole siis poissuljettua, etteikö voisi tulla myöskin metaaniputkia muualle Suomeen kuin nyt täällä Etelä-Suomessa tällä hetkellä on. Ja samalla me myöskin tarkastellaan, mikä nyt mahdollisen CO2-siirtoinfran rooli voi tässä kokonaisuudessa olla. Ja tätä työtä lähdetään nyt sitten viemään aktiivisemmin vielä ensi vuonna eteenpäin. Täällä tulee paljon kysymyksiä geostrategiasta ja Ruotsista ja muista asioista. Ehkä ne on toisen tilaisuuden aihe seuraavaan tilaisuuteen, että keskitytään nyt juuri tähän niin kuin Suomen ja tähän verkostoon. Ja sieltä mä otan semmoisen kysymyksen, eli vetyvarastot, niiden rakentamiseksi, niin onko niihin suunnitelmia noussut yleisöstä? No, Gasgrid ei ole toistaiseksi vielä lähtenyt miettimään vetyvarastoja vetyvarastoina, mutta putki-infra itsessään mahdollistaa tietyn määrän puskurivarastointia ja sitä me toki mietitään, että miten se voi tuoda joustoelementtejä esimerkiksi sähkömarkkinalle tai kysyntäjouston kautta ja sitä kautta totta kai ollaan siinä kehitystyössä ja analyysityössä vahvasti mukana. Ja ehkä oli sellainen kommentti, minkä nyt tähän geostrategia-asiaan voisi nostaa, on tämä paikallisuus ja se energiaturvallisuuden näkökulma, mikä tulee tämän paikallisen energiatuotannon kautta esiin. Ja se on mun mielestä äärimmäisen tärkeä etu näiden suomalaisten sähköntuotannon, vedyntuotannon, jatkojalostuslaitosten ja kaiken tämän ympärillä, että tulee myös tämmöisiä toisenlaisia etuja meille näiden hankkeiden kautta. Niin tehdään vetyvarmempi Suomi tässä kokonaisuudessa. Ja ehkä voin tuohon lisätä vielä tuohon varastointiasiaan, että olemme kuitenkin, me seurataan tätä niin kuin tutkimuksellista näkökulmaa, että tätähän mallinnetaan ja selvitetään tällä hetkellä aika isolla rintamalla tämmöisestä niin kuin tutkimuksellisesta projektinäkökulmasta tätä koko Suomen vetyvarastojen rakennus- ja tarven näkökulmaa. Ja me ollaan kyllä siinä mukana ja halutaan ymmärtää, että mitkä ne tarpeet ja niin kuin mahdollisuudet on, että ymmärretään tämä kokonaisuus ja niiden rooli. Joo, tästä tuli hyvä. Täällä on myös kysymyksiä, että tuleeko vetymarkkinalle sähkömarkkinan kaltaisia tuotteita, esimerkiksi säätösähkömarkkinalla myös vetysäätömarkkina, nämä molemmat, tämä varastointi, erilaiset tuotteet, niin oli tosi hyviä kysymyksiä. Ja itse asiassa mä olin haastattelussa Suomen kasvusta ja niin kuin Gasgrid esimerkkinä kasvuyrityksestä ja näin poispäin. Ja siinä mä itse asiassa joudun toteamaan, että itse asiassa me halutaan, että tämmöiset yhtiöt on mahdollisimman pieniä ja sen päällä olevat markkinaehtoiset toiminnat mahdollisimman kasvavia. Eli tämä on se juttu, eli kaikki tämän tyyppiset, onko se säätöominaisuudet, varastointiominaisuudet, meidän aina ensisijainen kysymys on, että voiko tämän tehdä sellaiseksi, että joku rooli markkinoilla kykenee sen tarjoamaan kokonaisuuden kannalta. Tämä luo sitä innovatiivista kilpailukykyä, hajautuneisuutta ehkä erilaisten riskien näkökulmasta, niin ei kannata niin kuin tätä unohtaa, etteikö se olisi meidän siellä strategiaytimessä aina koko ajan. Eli tämä on se meidän tavoite, kasvattaa sitä meidän liiketoiminnan päällä olevaa arvonjalostusketjua. Me ollaan nähty, että 1 euro tässä infrastruktuurialustassa voi mahdollistaa 5-10 euroa bisnestä muille siinä päällä. Ja se on se iso juttu, mitä me yritetään saada aikaiseksi. Ja tämä on se seuraava vaihe. Annetaan aplodit vielä Saralle ja Helille tästä. Kiitos. Niin kuin alussa aloitin, että Gasgridillä on myös tämän mun juontohomman lisäksi 3 muuta liiketoimintaa ja käydään niitä kaikkia vähän tarkemmin, kun tänään ehkä tuo vetyteema on saanut niin kuin ison roolin. Ja me nähdään äskeisen tuohon markkina-asiaan ja siihen, niin ainakin mulle hirveän tärkeä arvo on siinä että asiakas maksaa siitä palvelusta, mitä asiakas käyttää ja tarvitsee. Ja sen takia me ollaan jo tässä vaiheessa eriytetty nämä 3 liiketoimintoa, eli meidän se kaiken kilpailukyvyn ydin
on se meidän metaanijärjestelmän kantaverkkotoiminta, niin sekä tämä uusi kehittyvä vetyliiketoiminta että meidän LNG-liiketoiminta niin erillisen yhtiöiden, että se läpinäkyvyys säilyy ja asiakas saa sitä palvelua niistä ja maksaa ne kustannukset, mitä niihin tarvitaan. Ja etenkin tästä meidän kaasumaisten infrastruktuurien, markkinoiden ja sitä kautta myös koko energiajärjestelmän ja raaka-ainejärjestelmän tukikehitys, niin siitä ydin on osaamisesta me ponnistetaan ja yhdessä teidän kaikkien kanssa yritetään auttaa tätä Suomen muutosta. Ja jos mä tästä niin kuin metaanijärjestelmästä otan tämän tulevaisuuden näkökulmalta pari tämmöistä erityistä nostoa, että mitä tänäänkin on puhuttu siitä puhtaiden kaasujen e-metaanin, tai miksei biometaaninkin, joka on myös viime aikoina noussut merkittävästi, niin meillä tällä hetkellä menee semmoinen 0,2 terawattituntia biometaania tuolla meidän infrastruktuurissa. Ja viime vuoden aikana on paljon sekä sen e-metaanin että biometaanin keskusteluita ollut meidän infrastruktuurin varrella. Ja viime hetken keskustelut on, että se on 2-3 terawattituntia. Eli jos nyt on 2% se puhtaiden kaasujen rooli, niin se on 10% kaasujen käytöstä niin kuin tulevaisuudessa. Ja tämän lisäksi tulee se kaikki verkon ulkopuolella oleva bio- ja synteettisen metaanin keskustelut. Eli tälläkin asialla sekä tuosta esimerkiksi liikenteen käyttö muutamalla muulla sektorilla, missä on kysyntää jo e-metaanille ja biometaanille, siellä hankkeet etenee konkreettisesti, mutta myöskin tämä niin kuin sähköjärjestelmän tasapainon niin kuin kokonaisuus on niin kuin nouseva trendi jatkossa. Ja siihen linkittyy tämä meidän aivan uusin huoltovarmuuden takaamiseksi tehty LNG-liiketoimintaa. Kelluva terminaali Inkoossa on ollut sähköjärjestelmälle aivan keskeinen kokonaisuus. Ja me varmaan kaikki muistamme tammikuussa tämän viikon, kun oli valtavan korkeat sähkön hinnat, kun sattui olemaan kylmää. Sääriippuvaistuotantoa ei ollut saatavilla. Tuomas mainitsi tänään, että siinä viikolla niin tapahtui yllättäviä rikkoontumisiakin järjestelmässä. Tämän tyyppisenä viikkoina tämä kaasujärjestelmä, ja tässä tapauksessa kun meillä oli Balticconnectorin korjaus vielä kesken, niin se Inkoon terminaali tarjosi erittäin tärkeää hyötyä Suomen sähköjärjestelmälle ja sitä kautta kansantaloudellekin. Ja me itse asiassa laskettiin se, että mitä se olisi ollut se Suomen kansantalouden sähköhintakustannus, jos ei olisi ollut tätä kaasujärjestelmää ja LNG-terminaalia käytössä sillä viikolla, yhdellä viikolla. Ja Suomi olisi maksanut sähköstään 1,5 miljardia vähintään enemmän. Se on 1,5–3 miljardia, niin otettiin tuo pienempi luku sillä viikolla. Mutta tämä taas osoittaa, että siellä markkinoilla on tämmöisiä arvoja, joita voidaan hinnoitella tarpeen mukaan ja luoda niitä investointiolosuhteita erilaisille teknologioille tuotannossa ja kysynnässä. Mutta me tarvitaan sitä kokonaisuutta ja markkinat, kilpailu on paras keino mahdollistaa myös tämänkin puolen. Ja tänä vuonna tuli myös ensimmäinen investointipäätös tämmöiseen monikaasumoottorilaitokseen tuolla pohjoisessa, joka niin kuin osoittaa sitä, että nyt siellä on tarkoitus käyttää maakaasupohjaista metaania, mutta se kykenee käyttämään myös bio- ja synteettistä metaania. Ja nyt en muista, että pystyykö vielä vetyblendiäkin käyttämään, mutta tämä on se trendi, mitä me ollaan ennakoitu, että tulee ja ensimmäiset ratkaisut on tullut. Ja tämän takia, mitä mä tuossa sanoinkin, niin me tullaan ensi vuonna arvioimaan taas tarkemmin sitä, että mikä on se Suomen energia-alusta ja raaka-ainealusta kokonaisuus ja miten siinä sähköjärjestelmässä, raaka-ainejärjestelmässä, niin kaasujen rooli, onko se metaania, onko se vetyä, onko se jopa hiilidioksidia, niin niiden siirron rooli, että se näkymä olisi paras mahdollinen siitä, että tehdään Suomesta edelleenkin luotettava, kilpailukykyinen investointiympäristö. Ja siinä tullaan varmasti keskustelemaan monellakin tavalla niin monen teidän kanssa siitä, että minkälaisia ajatuksia siinä, että osataan taas ottaa se seuraava askel kerrallaan. Meillä on tavoitteena tehdä investointivarmempi Suomi.
Mutta se ei missään nimessä onnistu myöskään yhdessä, yksin, koska se tehdään kaikki tämä yhdessä ja se on yksi meidän arvokin, että toimimme yhdessä. Ja otetaan noi äskeiset vetyliiketoiminnan suunnitelmat, kun lähdetään luvittamaan, lähdetään ympäristövaikutuksia arvioimaan, tekemään, niin se on valtava ponnistus asiantuntijoille ja kunnille. Ja muun muassa me tullaan käymään keskustelua 70 kunnan kanssa tässä niin kuin lähiviikkoina, lähikuukausina, että miten me voidaan olla apuna siinä vahvuuksien ylöstuomisessa ja miten se kannattaisi reititystä ja sen edistämistä tehdä, että nämä niin kuin kokonaisuudessa tuo runkoverkko, että sitten alueelliset laaksot kehittyy mahdollisimman hyvin. Eli kun näiden kaikkien tämän tyyppisten asioiden, tämän kuntakeskustelun lisäksi meille tulee nämä yrityksien kanssa etenkin käytävät nämä niin kuin laaksojen kiihdytykset. Suomessa on useita hyviä paikkoja, joissa voi tämä lähteä niin kuin nopeasti liikkeelle, niin näitä kun kiihdytetään. Sitten paljon on lainsäädäntöä, regulaatiota niin Suomessa kuin Euroopan tasolla kehittymässä, niin me yhdessä kollegoiden kanssa vaikutetaan siihen, yritetään tehdä siitä mahdollisimman hyvää, vaikka se olisi vielä valmista, niin sitten yritetään ennakoida, että hei, että se todennäköisesti menee tähän, että tuohon me voidaan luottaa ja tuonne päin sitä kehitystä viedä. Eli pinnan alla paljon tapahtuu tämänkin kokonaisuuden edistämisessä. Ja näitä kaikkia me tehdään ainoastaan vaan se, että sen meidän alustan, meidän markkinan päälle, niin onko se siellä raaka-aineen, vaikka sen biokaasun resurssin omistaja, sen biokaasun jalostaja, sen siirtäjä ja sitten loppukäyttäjä vaikka siellä liikenteessä kykenee tekemään omaa bisnestänsä turvallisesti, kilpailukykyisesti ja luotettavasti. Mutta tässä oli liiketoimintojen kuulumiset. Onkohan tuolla vielä mitään semmoista akuuttia, mitä voisi nostaa? En ehkä lähde. Paljon keskusteltava jää. Tuosta tulee hyviä ideoita seuraavan tilaisuuden aiheiksi. Ja jos lähden vetämään yhteen, on ollut taas mielenkiintoisia esityksiä. Tänään käytiin Suomen näkökulmasta, mutta lähdettiin ja korkealta ympäristöstä ja tultiin tähän energian raaka-ainejärjestelmään siitä alueelle, missä nähtiin, mun mielestä se oli pelkkiä vahvuuksia, ja sitten sinne yksittäisen yrityksen näkökulma, joka yrittää parhaillaan saada sitä, että nämä vahvuudet tulee aidoksi liiketoiminnaksi. Ja mä uskon siihen, että Suomessa on siihen, missä tahansa tässä puhtaan kasvun arvoketjussa, joko niinä tuotteina, raaka-ainetuotteina, jatkojalosteina tai teknologian palveluina erinomaiset mahdollisuudet, mutta yhdessä tekemistä tarvitaan. Meillä jatkuu tämä yhteinen matka kaasujen tulevaisuutta kohti ja ainakin mulle vahvistui tämä, että vaikka välillä vähän negatiivisia uutisia tulee, niin kannattaa sitä uutisvirrasta lukea myös se seuraava uutinen tai seuraavat 3 uutista ja tehdä niistä niitä johtopäätöksiä. Ja näihin paikallisiin vahvuuksiin panostamalla, niin mä uskon, että me rakennetaan puhtaan kasvun kautta Suomelle konkreettisesti sitä hyvinvoivaa, turvallista tulevaisuutta. Ja tämä luo meille kullekin niitä omia kehittymismahdollisuuksia. Eli iso kiitos puhujille, iso kiitos yleisölle täällä tilaisuudessa ja siellä verkon päässä ja kaikille muille jotka ovat mahdollistaneet tämän hienon tilaisuuden järjestämisen. Toivotan hyvää iltapäivän jatkoa. Kiitoksia.